Hyvät ystävät, arvoisat Syken aikaisemmat pääjohtajat, ministeri Kai Bärlund, Lea Kauppi, hyvät Syken ystävät ja yhteistyökumppanit, lämpimästi tervetuloa juhlistamaan 30. Syken henkilöstö juhli tätä merkkipäivää jo viime keväänä ja lähetti sieltä teille sykemäisen hyvähenkiset terveiset tähän tilaisuuteen. Niin kuin varmaan mediasta tiedätte, niin meillä ei tällä viikolla ole ollut pelkästään syytä juhlaan. Sykellä on vähän vakavat paikat juuri tällä hetkellä. Mutta siitä huolimatta tänään me halutaan positiivisesti juhlistaa sitä, mitä Syke on 30 vuoden aikana saanut aikaiseksi ja minkälaiseksi suomalaiseksi instituutioksi se on siinä ajassa kasvanut. Sekä sitä, mitä Sykellä joka tapauksessa edelleen on tarjottavanaan suomalaiselle yhteiskunnalle myös tulevina vuosina. Perkelöidä oli sana, jota kollegani Hiski Haukkala ulkopoliittisesta instituutista halusi käyttää, kun hän kuvasi sitä, miten ympäristöasiat vaikuttaa meidän tulevaisuuteen. Kun Syken tehtävänä on tutkimuksella, tiedolla ja palveluilla rakentaa kestävää yhteiskuntaa, niin se on laaja ja monipuolinen tehtäväkenttä, mutta me ei aiota sitä tänään teille kokonaan esitellä, vaan sen sijaan keskitytään tähän, mitä Hiski Haukkala kuvasi haastattelussaan näin, että ympäristön muutos tulee perkelöimään meidän kaikkien toimintaympäristön tulevina vuosina. Eli miten meidän työ liittyy turvallisuuteen, miten kestävyys ja turvallisuus liittyvät toisiinsa. No ne on tällainen tausta, toimintaympäristö, nämä ympäristökriisit, mutta ei ainoastaan sitä, vaan itse asiassa myöskin jopa sotien ja konfliktien juurisyitä. Muutama viikko sitten professori Veli-Pekka Tynkkynen kirjoitti Helsingin Sanomissa, että sota Ukrainan kansakunnan tuhoamiseksi on myös sota demokraattisen lännen fossiilittomaan energiaan nojaavaa taloutta vastaan. No, kun kaksi tällaista ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijaa puhuu näin selvästi turvallisuudesta ja kestävyydestä samassa yhteydessä, niin voisi kuvitella, että tämä on jo agendalla. Ympäristö on yhtä kuin turvallisuus, mutta näin ei kuitenkaan ole. Itse asiassa niitä voi olla hyvin vaikea saada samalle agendalle. Olette varmaan kuulleet, että nyt meillä ei ole aikaa toimia esimerkiksi ilmastonmuutosta vastaan, koska nyt pitää keskittyä turvallisuuteen. Itse asiassa samassa Hesarissa kirjoitti ulkopolitiikan tutkija Johanna Vuorelma siitä, kuinka turvallistetaan asioita. Eli sanoja valitsemalla saadaan jokin asia näyttämään turvallisuuskysymykseltä. Mutta hän totesi siinä, että edes nämä ihmiskunnan kohtalon kysymykset, niistä ei välttämättä saa uskottavia turvallisuusuhkia, vaikka ne esittäisi yhä uudelleen ja uudelleen akuutteina uhkakuvina. Ja tämä on nyt se keskustelu, johon me halutaan osallistua Sykestä, kontribuoida siihen, sillä argumentilla, että tietenkin ympäristöuhat on sinällään uhka turvallisuudelle ja niiden torjuminen lisää meidän turvallisuutta. Mutta myös sillä argumentilla, että ne toimenpiteet, joilla me torjutaan ilmastonmuutosta tai ehkäistään luontokatoa, ovat jo sinällään turvallisuutta edistäviä ihan riippumatta näistä ympäristökriiseistä. Mä annan teille muutaman esimerkin tässä. Riittävä ja riittävän edullinen energia on varmasti yhteiskunnan kokonaisturvallisuuden keskiössä. Toisaalta fossiilienergiaan perustuva talous on suurimpia syitä sille, että meillä on ilmastonmuutos, ja fossiilittomuudesta on tietenkin muodostunut keskeinen tapa torjua ilmastonmuutosta. Samalla, niin kuin Tynkkynen kirjoitti,
niin se, että me siirrytään pois fossiilisista polttoaineista, myös lisää meidän turvallisuutta ja vähentää mahdollisuuksia painostaa meitä poliittisesti. Kun Syke edistää energiamurrosta, suunnittelee puhdasta energiasiirtymää, niin Syke tällä tavalla lisää yhteiskunnan turvallisuutta. Mä pahoittelen nyt järjestäjien puolesta, että tämä kone ei oikein tahdo totella, mutta tulee vähän hitaasti nämä. Ekosysteemien resilienssi on koetuksella, kun luontokato eli luonnon köyhtyminen etenee. Toisaalta samaan aikaan ilmastonmuutoksen takia häiriötilanteet yleistyy ja tämä vaikuttaa meidän koko yhteiskunnan kykyyn toimia. Kun Syke kehittää ratkaisuja luontokadon pysäyttämiseen, me tällä tavalla myöskin edistetään yhteiskunnan resilienssiä. Tulvariskit lisääntyy, kun ilmastonmuutos etenee, sadanta lisääntyy, jakautuu eri tavalla vuodenajoille kuin aikaisemmin. Tulvat tietenkin aiheuttaa aineellista vahinkoa ja myös riskiä hengelle ja terveydelle. Ja kun Syke mallintaa Suomen vesitilannetta ja seuraa sitä, me pystytään auttamaan tulvien torjuntaa. Tällä tavalla Syken työ on suoraan turvallisuutta lisäävää. Toisaalta kun ilmastonmuutos etenee, niin myös kuivuusjaksot ja hellejaksot Suomessakin yleistyy ja pitenee ja voi aiheuttaa meille riskejä ruokaturvaan, satojen menetystä ja näin ollen huoltovarmuuden heikkenemistä. Syken hydrologinen seuranta mahdollistaa myös kuivuusjaksoihin varautumisen aikaisempaa paremmin. Huoltovarmuus on riskialtista silloin, kun ollaan riippuvaisia tuonnista niin raaka-aineiden kuin hyödykkeidenkin suhteen. Ja toisaalta tietenkin neitseellisten raaka-aineiden otto on yksi suurimpia ympäristöä kuormittavia tekijöitä. Kun Syke edistää sitä, että me siirrytään pois tästä kohti kiertotaloutta, niin me lisätään yhteiskunnan omavaraisuutta ja näin ollen huoltovarmuutta, samalla kun me torjutaan ympäristökriisejä. Ympäristöonnettomuuksia sattuu tietenkin toisinaan rauhan aikanakin, mutta kriisitilanteessa erityisesti niiden riski kasvaa. Nyt tiedätte, että kaiken maailman varjolaivaa purjehtii tuolla meidän lähivesillä ja lisää esimerkiksi öljyonnettomuuden riskiä aivan olennaisesti. Syken yhtenä tehtävänä on ylläpitää ympäristöturvallisuutta ja siihen tarvittavaa infrastruktuuria muun muassa sillä, että me mahdollistetaan näytteiden ottamista mereltä. Meillä on analytiikkakyvykkyyksiä, joilla me pystytään seuraamaan ympäristön tilaa paitsi rauhan aikana, niin myös kriisitilanteessa. Puhdas vesi, tuskin mikään voisi olla lähempänä ihmisen perusturvaa, riittävä puhdas vesi. Syken työ mahdollistaa myös sen, että suomalaisilla ja suomalaisella teollisuudella on riittävästi puhdasta vettä käytettävissään. Viime kesänä muuten ihan naapurimaan pääkaupunkikin kärsi vesipulasta kuivuuden takia ja tietenkin vesi on myöskin potentiaalinen sabotaasin kohde, niin että tätäkään resurssia me ei voida pitää itsestäänselvyytenä. Patoturvallisuuskin joutuu koetukselle, kun sadanta lisääntyy ja toisaalta me ollaan nähty, että patoja myös aseellistetaan esimerkiksi Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainassa. Syken työ tukee pelastusviranomaisia patoturvallisuuden tai patomurtumien vaikutusten arvioinnissa. Palaan tähän Syken perustehtävään. Syke vaikuttaa tutkimuksella, tiedolla ja palveluilla kestävän yhteiskunnan rakentamiseen, mutta mä olisin taipuvainen jo lisäämään siihen yhden sanan. Me rakennetaan myöskin turvallista yhteiskuntaa ympäristö- ja kestävyystyöllä. Hyvät ystävät, lämpimästi tervetuloa ja
lähdetäänpä seuraamaan sitä kiinnostavampaa osaa seminaarista. Kiitoksia. Arvoisa ministeri, Syken nykyinen pääjohtaja ja entiset pääjohtajat, hyvä juhlayleisö. Lämpimästi tervetuloa minunkin puolestani tähän Syken juhlaseminaariin. Minä olen Maija Räsänen, Syken henkilöstöpäällikkö, mutta tänään jätin nuo hallinnon työt viikkiin, sillä minulla on ilo ja kunnia toimia tämän juhlaseminaarin juontajana. Kiitos Leif ravisuttavasta avauspuheenvuorosta, joka herätti aika paljon ajatuksia ja ainakin tuo visuaalinen kuvasto sai hieman puristamaan tuosta penkin reunasta. Syken 30-vuotisjuhlavuoden teema onkin Pidä kiinni hyvästä. Ja tämän juhlavuoden aikana olemme haastaneet myös kumppaneitamme pohtimaan tätä samaa teemaa. Sillä siitä kestävyysmurroksessa lopulta on kyse. Ja itse asiassa tämän juhlaseminaarin ilmoittautumisenkin yhteydessä pyysimme teitä, hyvä juhlayleisö, kertomaan, mistä te haluatte pitää kiinni. Ja niinhän siinä käy, kun henkilöstöhallinnon ihmisen päästää tänne mikrofonin varteen, niin on aina semmoinen riski, että on luvassa pientä osallistavaa toimintaa. Ja minä havaitsin tuollaisen mikrofonin, joka kuulemma toimii. Ja sitten minä havaitsin täältä yleisön joukosta muutamia aika kiinnostavia juhlavieraita. Täältä löytyy muun muassa Timo Jokelainen, Lapin ELY-keskuksen johtaja. Haluaisitko sinä jakaa meille, Timo, mistä sinä haluat pitää kiinni? Hyvät ystävät, mielelläni jaan tämän ajatuksen. Ja taisi olla niin, että totesin siinä kyselyssä, että haluan pitää kiinni lappilaisista vanhoista ja avairista luonnonmetsistä. Ja no, kuulittekin tuossa, että tulee Lapista ja sillä on tietenkin iso vaikutus tähän minun asiaan, josta kiinni haluan pitää. Nämä minun metsäni ovat Pallaksen seudulla ja kun kyseisessä metsässä on, siellä tuntee mahdollisuuden tai tilan hengittää ja yhtä lailla sitten ne on myös hyvin helppoja kulkea. Ja kun tuommoiseen metsään astuu, niin asiat asettuvat paikoilleen ja itse asiassa ympärillä on täydellistä kauneutta. Siitä haluan pitää kiinni. Kiitos Timo. Tiesittekö muuten, että Timo on Syken neuvottelukunnan jäsen? Ja sitten täältä silmäni havaitsevat toisen Syken neuvottelukunnan jäsenen, nimittäin One Planetin partnerin Mari Pantsarin. Mari, jakaisitko sinä vielä meille, mistä sinä haluat pitää kiinni? Lämmin kiitos. Minä haluan pitää kiinni elämästä, eli luonnon monimuotoisuudesta kaikissa sen eri muodoissaan. Kiitos. Nyt voitte rentoutua. En tule enempää teitä kiusaamaan. Ainakaan vielä. Leifin tervetulosanat johdattelivat meitä tämän juhlaseminaarin aiheeseen, joka on ympäristö ja turvallisuus kestävyyden keskiössä. Aiheen äärelle meitä kuljettaa tänään monipuolinen joukko erittäin kiinnostavia yhteiskunnan vaikuttajia, meidän kumppaneitamme ja sykeläisiä. Juhlan ohjelmassa on luvassa tyyntä ja myrskyä, kriisiä ja kestävyyttä, puheita, keskusteluja ja esityksiä. Juhlaseminaarin jälkeen vuorossa on vielä iltatilaisuus, jossa pääsemme jatkamaan yhteisiä keskusteluja ja nostamaan maljaa 30-vuotiaalle Z-sukupolven tutkimuslaitokselle. Seuraavaksi vuorossa on juhlapuhe. Juhlapuheen saapuu meille pitämään ilmasto- ja ympäristöministeri Sari Multala. Entisenä kilpaurheilijana hän tuntee yhden Sykelle tärkeän toimintakentän, nimittäin Itämeren, kuin omat taskunsa. Juhlapuheen päätteeksi kuulemme musiikkia, joka kunnioittaa tätä samaa teemaa. Hyvä yleisö, ilmasto- ja ympäristöministeri Sari Multala. Hyvät ympäristön ja ympäristötutkimuksen ystävät, arvoisa pääjohtaja Leif Schulman ja nyt siellä, no niin, hyvät kuulijat, kollegat ja ystävät ympäristön puolesta.
Lämpimät onnittelut 30-vuotiaalle Suomen ympäristökeskukselle. Tänään juhlimme sitä 30-vuotista taivalta, myös suomalaisen ympäristötutkimuksen ja tiedon merkitystä koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Onneksi olkoon myös Leifille nimityksestä Syken pääjohtajaksi toiselle 5-vuotiskaudelle. Tämän viikon juhlatunnelmaa on hieman ehkä sykelaisten keskuudessa haastettukin. Tästä huolimatta toivon, että päällimmäisenä tunteena teillä on jokaisella ylpeys tekemästänne työstä, joka on todella tärkeää, ja siitä tänään täällä juhlimme tätä 30-vuotista tärkeän työn taivalta ja toisaalta myös sen työn vahvaa jatkumista. Minulla on kunnia tervehtiä myös edellistä pääjohtajaa Lea Kauppia, joka palveli Sykeä 25 vuotta, ja hänen edeltäjäänsä Syken ensimmäistä pääjohtajaa Kai Berglundia. Hyvä juhlaseminaarin yleisö ja hyvät sykeläiset. Syken juhlavuoden teema on Pidämme kiinni hyvästä. Siitä, mikä on meille arvokasta. Puhtaasta vedestä, ilmasta, monimuotoisesta luonnosta, luotettavasta ja puhtaasta energiasta sekä toimivasta ekosysteemeistä. Tehtävä saattaa kuulostaa helpolta tai jopa yksinkertaiselta. Pitää vaan kiinni siitä, mitä meillä jo on. Mutta kuten tässä salissa hyvin tiedetään, se on kaukana siitä. Olemme ylittäneet jo vaarallisen monta kynnysrajaa, mikä tekee hyvästä kiinni pitämisen jatkuvasti vaikeammaksi, mutta toisaalta entistäkin tärkeämmäksi. Ekologinen kestävyyskriisi uhkaa luonnonjärjestelmien lisäksi ihmisten hyvinvointia ja myös turvallisuutta. Hyvät ystävät, olen paitsi ministeri, mutta kuten tässä jo mainittiin, niin myös purjehtija, entinen kilpapurjehtija, mutta nykyään edelleen huvipurjehtija. On sanomattakin selvää, että meriluonto ja etenkin oma Itämeremme on minulle erityisen tärkeä ja rakas. Kuitenkin kansainvälisiltä vesiltäkin on muutama tarina kerrottavana, ja vuonna 2004 osallistuin Ateenan purjehduksen olympiaregattaan Eurooppa-luokassa, ja silloin päivän toisessa lähdössä regatan loppupuolella oli mennyt asiat ihan kohtuullisen hyvin siihen asti, kunnes sitten yhtäkkiä huomasin, että jään jälkeen merkittävästi muista, ja sitten huomasin siellä vastatuuliosuuden lopulla ja tarkastin peräsimen, ja sieltä löytyi muovipussi, joka oli hidastanut koko sen ensimmäisen osuuden vauhtiani. Se oli tietysti aikamoinen vastaisku ja pettymys siinä kohdin kilpailua, ja toi tietenkin sitten haasteita ja monenlaisia ajatuksia toki myöhemmin myös ympäristön tilasta. Mutta ehkä tämän tarinan yhtymäkohta tähän puheeseen onkin enemmän se, että geopoliittinen epävarmuus ja taloudelliset haasteet myös meidän yhteiskunnassamme ovat tarttuneet peräsimeemme, kuten tämä muovipussi, ja hidastavat monenlaisia tärkeitä jo käynnissä olevia onnistumisia, joita on saavutettu, ja toisaalta hidastavat etenemistä kohti niitä meidän tärkeitä yhteisiä tavoitteita. Päämäärä on kuitenkin pidettävä koko ajan kirkkaana, vaikka matkaan tulisi muovipusseja ja muita mutkia ja hidasteita. Te tutkijat autatte meitä päättäjiä näkemään erilaiset muovipussit ja karit ja tuulen suunnan muutokset ajoissa. Tieteellinen tieto auttaa navigoimaan tässä vaikeassa ympäristössä. Tiedämme myös, että tieteellistä tietoa haastetaan ja kyseenalaistetaan tänä päivänä ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin myös laajasti maailmassa. Ei tarvitse kuin katsoa muutamien suurienkin maailmanjohtajien puheita tai maailman talousfoorumin riskilistan kärkeä. Siksi kaikkien keskellä niin minä ympäristöministerinä haluan pitää kiinni erityisesti tieteestä päätöksenteon taustalla. Hyvät kuulijat, Syke perustettiin pian maailmanlaajuisten ympäristösopimusten solmimisten jälkeen. Rion kestävän kehityksen konferenssissa vuonna 1992 oli sovittu ilmastonmuutoksen torjumisesta ja biodiversiteettikadon pysäyttämisestä. Tiedon tarve oli valtava. Ravinnepäästöjen lisäksi tarvittiin tietoa uhanalaisista lajeista ja niiden elinympäristöistä. Typen ja fosforin lisäksi tarvittiin tietoa siitä, miten nämä kulkivat vesistöissä. Tarvittiin tietoa jätteestä, päästöistä, happosäteistä, muista monenlaisista haitoista. Tämän päivän 30-vuotias Syke on jo löytänyt paikkansa ympäristötiedon huippuosaajana, mutta katsoo edelleen uteliaasti tulevaisuuteen.
Syke syntyi maailmaan, jossa tarve ympäristötiedolle oli suuri, mutta tieto oli aika hajallaan. Tutkimuslaitos kasvoi, oppi, kokosi ja kehitti, ja lopulta pystyi määrittelemään, mistä meidän on yhteiskuntana tärkeää pitää kiinni. Eikä vain säilyttää, mutta myös kasvattaa, uudistaa, kehittää ja laajentaa. Haluan nostaa esiin 2 teemaa, joissa Syken merkitys on ollut viime aikoina suuri. Turvallisuus ja vastuullisuus. Kuten pääjohtajakin on todennut, ympäristö- ja turvallisuusriskit ovat kasvaneet. Tuore Euroopan ympäristökeskuksen raportti korosti, että turvallisuus ja kilpailukyky ovat kiinteästi yhteydessä ympäristö- ja ilmastopolitiikkaan. Ympäristöturvallisuudessa on kyse yhteiskuntien ja ekosysteemien suojelemisesta ympäristöuhilta sekä kyvystä varautua riskeihin ja vastata niihin. Arvon sykeläiset, 30 vuoden ajan te olette rakentaneet ymmärrystä siitä, miten ilmastonmuutos, luonnonvarojen ehtyminen ja ekosysteemien heikentyminen vaikuttavat yhteiskuntien turvallisuuteen ja toimivuuteen. Olette osoittaneet, että sään ääriilmiöt vaarantavat infrastruktuurin, elintarviketurvan ja terveydenhuollon toimivuuden, ja että heikentyvä ympäristön tila vaikeuttaa yhteiskuntien kykyä sopeutua ja palautua kriiseistä. Olette myös muistuttaneet, että ympäristön heikkeneminen on historian saatossa kiristänyt jännitteitä valtioiden välillä ja niiden sisällä. Tämä riski on viime aikoina kasvanut entisestään. Viime vuosina olette ansiokkaasti tuoneet esiin energian ja turvallisuuden yhteyden. Hallitus haluaa tehdä Suomesta puhtaan energian suurvallan. Siirtymä fossiilisista tuontipolttoaineista puhtaisiin vaihtoehtoihin ja energiajärjestelmän sähköistyminen ovat konkreettisia asioita turvallisuuden ja kilpailukykymme puolesta samalla kun teemme hyvää ympäristölle ja ilmastolle. Vaikka Suomessa luovuttiin venäläisestä energiasta nopeasti Venäjän hyökättyä Ukrainaan, monessa Euroopan maassa tilanne on ollut toinen. Lokakuun 20. päivänä EU:n energianeuvostossa päätimme irtautua venäläisen kaasun tuonnista. Päätöksellämme vahvistamme energiaturvallisuutta ja omavaraisuutta koko Euroopan unionin alueella. Samalla avaamme tietä uusiutuvan energian laajemmalle käytölle. Siirtyminen kestävään energiajärjestelmään ei ole vain ilmastoteko, se on investointi yhteiskunnan turvallisuuteen. Sitten muutama sana vastuullisuudesta. Hallituksessa tavoitteemme on pysäyttää luontokato, kuten on ollut varmasti hallituksilla jo aiemminkin. Tämä on sitoutuminen yhteiseen koko maailman Kunming-Montrealin luontotavoitteisiin, ja se Suomessa pysyy yllä. Tämä on kuitenkin erittäin haastava tavoite. Mutta yhtä lailla kuin puhdas energiantuotanto, myös luonnon monimuotoisuudesta huolehtiminen on edellytys pitkän aikavälin kilpailukyvylle, kriisinkestävyydelle ja vakaudelle. Kun 7 eri toimialaa laativat tiekarttansa luonnon monimuotoisuuden edistämiseksi, yritykset ja etujärjestöt tukeutuivat vahvasti tutkimuslaitosten toimittamaan tietoon. On tieteentekijöiden saavutus, että kotimaiset toimialat ymmärtävät oman vaikutuksensa luontoon ja haluavat parantaa tilannetta. Syken peräänkuuluttama kestävyysmurros näkyykin yritysten liiketoiminnassa yhä selkeämmin. Suomalaiset yritykset ottavat vastuullisuuden tosissaan, ja se on huomattu myös kansainvälisissä vertailuissa. Yritykset uudistavat toimintamallejaan, kehittävät ratkaisuja, jotka vähentävät ympäristökuormitusta ja kantavat vastuuta luonnon monimuotoisuudesta ja ilmastosta. Kestävyys ei ole enää vain velvollisuus, se on myös kilpailutekijä, innovaatioiden lähde ja osa yritysten strategista ydintä. Hallitus pyrkii tukemaan sitä, että suomalaisten osaamisen vahva luonto- ja hiilikädenjälki näkyisi myös maailmalla. Hiilikädenjälkityössä taustalla on myös Syken vahva kädenjälki. Me kehitämme luonnonarvomarkkinoita, joiden kautta yksityistä rahoitusta voitaisiin ohjata luonnon tilaa parantaviin toimiin. Luonnon tuottamilla ekosysteemipalveluilla tulee olla taloudellinen arvo, jonka markkinat voivat tunnistaa ja hinnoitella. Suomi on kansainvälisesti kärkijoukoissa ekologisen kompensaation käyttöönotossa ja luonnonarvomarkkinoiden kehittämisessä. Ratkaisumme kiinnostavat niin EU:ssa kuin laajemminkin maailmalla. Vastuullisuus ja tieteeseen perustuvat innovaatiot ovat Suomen kilpailukyvyn ajureita. Ja kaiken tämän pohjalla on tutkittu tieto. Tutkimustiedon tuottamisen lisäksi Syken työssä on yksi korvaamaton tehtävä, ympäristön tilan seuranta.
Ilman Sykeä emme tietäisi, miten Suomen ympäristöllä todella menee. Teidän työnne ansiosta näemme muutokset ajoissa, ymmärrämme niiden syyt ja voimme toimia ennen kuin on liian myöhäistä. Yhteiskunta rakentuu tiedon varaan. Tietoon siitä, miten ihmistoiminta vaikuttaa ilmastoon, vesistöihin, maaperään ja ekosysteemeihin. Tietoon siitä, miten luonnonvarat ehtyvät, miten päästöjä syntyy, miten luonto palautuu ja milloin se on taas liian myöhäistä. Ilman tutkimustietoa on vaikea löytää suuntaa, ei myöskään löydetä mittareita eikä kovinkaan helposti ratkaisuja. Sykeläiset, te tutkimusprofessorit, erikoistutkijat ja väitöskirjatutkijat, rahoitushakemuksia kirjoittavat, hallintoa pyörittävät ja tutkimustuloksista viestivät, te teette tiedolla toivoa. Toivon varassa rakennamme kestävää huomista yhdessä. Itse haluan myös pitää kiinni suomalaisesta luonnosta, puhtaasta ilmasta, kirkkaasta järvistä ja roskattomasta merestä. Huolellisesti varautumalla ja sopeutumalla voimme elää turvallista ja hyvää elämää muuttuvassa ympäristössä ja samalla luoda edellytykset ekologisesti kestäville ratkaisuille. Teidän ansiostanne koko yhteiskunta voi pitää kiinni tästä yhteisestä hyvästä. Onnea 30-vuotiaalle Suomen ympäristökeskukselle.
anteeksi, pakko sanoa, minulle kerrottiin, että en saa tulla tänne liian aikaisin tänne lavalle ja nyt tein sellaisen pienen virheen, että tulin, mutta meillä Sykessä on sellainen sääntö, että on lupa epäonnistua, joten laitetaan tämä sen piikkiin. Tästä ihanasta musiikillisesta tervehdyksestä vastasivat Syken omat tutkijat Maija Tiitu ja Arto Viinikka. Ja varmasti moni teistä tunnisti kappaleenkin. Se on suomalaiseen mielenmaisemaan vahvasti jäljen jättänyt Myrskyluodon Maija, jonka on säveltänyt Lasse Mortenson. Itse asiassa varsin moni teistä halusi pitää kiinni puhtaasta ja uimakelpoisesta vedestä. Ja vielä kerran minä tuolta nappaan tuon mikrofonin, sillä tunnistin täältä yleisön joukosta erään henkilön. Hän on nimittäin Vesilaitosyhdistyksen toimitusjohtaja Riku Vahala. Hän istuu täällä ja nyt minä, Riku, kysyn sinulta, että mistä sinä haluaisit pitää kiinni? Aika semmoinen johdatteleva kysymys. Tietysti puhtaasta vedestä ja hyvin toimivasta ympäristön kannalta kestävästä viemäröinnistä, jotta sitten tulevatkin sukupolvet voisivat siellä Myrskyluodolla nauttia puhtaasta vedestä myös heinäkuussa, ettei tarvitsisi niitä levämössöä tulla sinne rantaan. Ja meidän vesihuoltolaitokset tekee tietysti oman osuutensa siinä, että pyritään pitämään se kotikontu puhtaana ja toisaalta toimittamaan puhdasta juomavettä. Kiitos, Riku. Vedet ovat myös turvallisuuskysymys. Ja nyt siirrymmekin keskustelemaan ympäristöstä ja turvallisuudesta kansainvälisessä kiristyvässä tilanteessa. Tänne on aseteltu tällaisia tuoleja ja vähän vesilaseja, joten luvassa on paneelikeskustelu. Ja sitä kutsun vetämään Syken johtavan tutkijan Suvi Sojamon. Suvi on tutkinut ja kehittänyt kestävää ja oikeudenmukaista vedenkäyttöä sekä veteen liittyvien konfliktien ennaltaehkäisyä ja ratkaisuja niin täällä koti-Suomessa kuin maailmallakin. Suvi, ole hyvä. Kiitos Maija. Oikein hyvää iltapäivää kaikille myös mun puolesta ja samalla oikein hyvää kansainvälistä päivää aseellisten konfliktien ympäristötuhojen estämiseksi. Itse asiassa lähes päivälleen 24 vuotta sitten YK:n yleiskokous nimesi marraskuun 6. tämän teeman päiväksi. Eli me ollaan siis monin tavoin erittäin ajankohtaisen teeman äärellä, kun me seuraavaksi sukelletaan vielä vähän syvemmälle ympäristö- ja turvallisuuden kytköksiin. Me tullaan keskustelemaan siitä, mitä nuo kytkökset tarkemmin on, miten ympäristö vaikuttaa turvallisuuteen, miten muuttuva turvallisuusympäristö, jännitteet ja konfliktit vaikuttaa ympäristöön, ja palataan vielä siihen, että mikä rooli ympäristöalan tutkimuksella erityisesti on turvallisuuden vahvistamisessa. Näistä päiväpolttavista teemoista kutsun lavalle kanssani keskustelemaan ensin tutkimusprofessori Paula Kivimaan meiltä Sykestä. Korkeimman hallinto-oikeuden presidentin Kari Kuusiniemen. Suomenlahden merivartioston komentajan kommodori Mikko Simolan. Sekä Vaasan yliopiston työelämäprofessori Hanna Smithin. Tervetuloa. Lähdetään liikkeelle, Paula Kivimaa, sun kanssa. Ihan alkajaisiksi, minkälaisia näkökulmia, työkaluja viimeisin tutkimus antaa meille ymmärtää ympäristö- ja turvallisuuden kytköksiä? Kiitos, mukava olla osana tätä paneelia, koska tämä aihepiiri on todella lähellä sitä, mitä olen itse tehnyt viimeiset 6 vuotta. No, oikeastaan halusin aloittaa kyllä siitä, että tarvitaan sekä luonnontieteellistä että yhteiskuntatieteellistä tutkimusta, jotta me päästään käsiksi näihin kytköksiin. Ja esimerkiksi ilmastonmuutos on jo edennyt pisteeseen, jossa niin sanotut keikahduspisteet on lähellä, ja tätä tietoa tuotetaan koko ajan tutkimuksella, ja siitä tehdään yhä ajankohtaisempaa.
No, ministeri Multala jo viittasi tähän tuoreeseen Euroopan ympäristön tilan raporttiin ja halusin katsoa erityisesti, mitä siinä sanotaan turvallisuudessa, ja siinä todetaan sana turvallisuus, security, 63 kertaa. Ja siinä todetaan muun muassa luonnonvarojen tärkeys Euroopan taloudelliselle turvallisuudelle, jota kuitenkin uhkaa ympäristön tilan heikkeneminen. Ja sitten tämä ympäristön tilan heikkeneminen puolestaan uhkaa myös Euroopan ruoka-, vesi- ja energiaturvallisuudesta. Ja en kuitenkaan halua olla todella pelkästään negatiivinen, niin haluan sanoa, että onhan meillä positiivisiakin esimerkkejä, eli energiasiirtymä etenee, Suomen sähköjärjestelmä on lähellä hiilineutraaliutta, ja tämä puolestaan vähentää riippuvuuksia globaaleista fossiilisten polttoaineiden kauppaketjuista. No, jos me mietitään tätä tutkimuksen roolia, ja me tätä Suvin kanssa palloteltiin ennen tätä paneelikeskustelua, niin tätä ympäristön ja turvallisuuden välistä suhdetta voi hahmottaa ainakin 3 eri tapaa. Ensimmäinen on se, että ympäristön tilan heikkeneminen voi toimia konfliktien ajureina. Eli tavallaan se vaikkapa ruokapula tai energiapula aiheuttaa sitten väkivaltaisia konflikteja. Toisena ympäristö voi toimia konfliktia ja sodankäynnin osana, eli se voi olla väline tai resurssien käytön lähde. Ja kolmantena heikentynyt ympäristö ympäristön tila voi heikentyä myös sodankäynnin tai muun turvattomuuden sivuvaikutuksena. Ja ehkä yksi osa-alue, mitä halusin tuoda vielä esille, on, että usein puhutaan ilmastonmuutoksen suorista vaikutuksista, mutta tutkimus yhä enemmän on saanut selville tällaisia ketjuvaikutuksia. Eli esimerkiksi ilmastonmuutoksen suorat vaikutukset muualla maailmalla häiritsee kansainvälisiä kauppaketjuja, tai kuivuuden aiheuttama ruokapula aiheuttaa väkivaltaisia yhteydenottoja jossain päin maailmaa, joka sitten kumuloituu muualle. Eli tällaistakin tietoa me saadaan tutkimuksen avulla. Ja lopuksi halusin vaan sanoa tosiaan, että omasta mielestäni tämä ympäristö ja kestävyys onkin todella keskeinen tekijä Suomen kokonaisturvallisuuden hallinnassa. Ja vaikka toki tämänhetkinen tilanne edellyttää lisäpanostuksia Euroopan puolustukseen, ei voida kuitenkaan lykätä tätä ympäristö- ja ilmasto-ongelmien ratkaisemista tämän varjolla. Kiitos paljon, Paula. Eli meidän tietopohja on kyllä siis jo hyvin vankka, tiede kehittyy koko ajan. Ministeri Multalakin viittasi siihen, miten tärkeää on politiikkakin perustaa tieteeseen. Eli näitä terveisiä lähetetään nyt erityisesti Belemin ilmastokokoukseen myös tämän paneelin suulla. Paula, totesit tuossa myös, että ympäristö usein joutuu sijaiskärsijäksi jännitteisissä turvallisuustilanneissa ja konflikteissa. Ja tähän liittyen itse asiassa kysyisinkin Mikko Simolalta, että miten nämä ympäristön ja turvallisuuden paikoin aika jännitteisetkin kytkökset näkyy tällä hetkellä teidän työkentällä? Kiitoksia. Tosiaan sanotaanko, että lähden liikkeelle toimintaympäristössämme viime vuosina varsin suurista muutoksista, joita on ollut havaittavissa, no erityisesti tuon vuoden 2022 jälkeen, eli Venäjän Ukrainan hyökkäyksen jälkeen. Ja meillä merivartiostossa tietysti osana Rajavartiolaitoksen lakisääteisten tehtävien hoitamista näkyy eräänä keskeisen tärkeänä valmiuden ja varautumisen tehtävänä tuo varautuminen avomerellä tapahtuvien ympäristövahinkojen torjuntaan. Ja aloitimmekin heti tuossa keväällä 2022 oikeastaan välittömästi ensimmäisten länsimaiden toimesta Venäjää vastaan asetettujen pakotteiden jälkeen seuraamaan, että mikä on vaikutus Suomenlahdella kansainvälisen merialueen läpi kuljetettavan venäläisen öljyn kalustoon, eli siihen niin sanottuun varjolaivastokalustoon, johon pääjohtajakin tuossa avauksessaan viittasi. Ja sehän näkyy oletetulla tavalla siten, että jos vielä puhutaan hieman pidemmän välin kehityksestä 3 vuoden aikana, niin alusmääriin perustuen sama määrä öljyä lähes kuin ennen sotaa kulkee tuosta Suomenlahden kansainvälisen merialueen kautta. Laivat, jotka sitä kuljettavat, tankkerit ovat huonokuntoisempia. Saatiin konkreettista osviittaakin tuon viime joulupäivän Igeläs-tapauksen kautta, jolloin kyseinen alus päätti Suomen aluevesille tulla. Ja sitten omistussuhteet muuttuvat, eli riskitekijät merelliselle onnettomuudelle ovat kasvaneet, kun tähän lisää vielä geopoliittiset jännitteet. Ajatellenpa vaikka satelliittihäirintä, joka on jatkuvaa, ja 24 kevästä alkaen sitä on ilmentynyt Suomenlahden merialueella
kesällä aina Hankoniemen tasalle asti. Mä nostaisin vielä lyhyesti esille loppuun, että meillä katse on varautumismielessä myös oman toimintamme vastuualueen lähiympäristössä, eli erityisesti tuolla Suomenlahden itäisen rannikon suurissa Venäjän öljyterminaaleissa, jossa niin kuin mediasta olemme voineet lukea, niin on osana Ukrainan sotaa niin drooni-iskuja ollut, ja toki seuraamme kaikin käytettävissä olevin suorituskyvyin ja keinoin sitä, että mikä näiden iskujen mahdollinen vaikutus on vaikkapa juuri lastattuun öljytankkeriin, koska Koiviston etäisyys Suomen rajasta on se noin 60 kilometriä, ja on selvää, että meren mukana mahdolliset päästöt sitten ovat ennemmin tai myöhemmin myös Suomen vastuualueella. Tässä ehkä lyhyesti se, miten se näkyy konkreettisimmillaan, ja toki varautumisessamme on tärkeää omalta osaltamme myös varmistaa se, että onnettomuustilanteessa Suomelle tärkeä meriliikenteen väylät, satamat, joita ei voi suoraan yksi yhteen paikasta toiseen vaihtaa kaikki ne toimintoineen, niin pysyvät käyttökunnossa ja torjuntavalmius on yhteistyössä muiden tahojen kanssa korkealla tasolla. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja sitä yhteistyötä tehdään toki muun muassa myös Syken kanssa Suomenlahdella. Siitä kuullaan varmasti sulta vähän myöhemmin lisää. Mutta jatketaan vielä Venäjän roolista. Hanna Smith, sä oot seurannut Itä-Euroopan turvallisuuspoliittista tilannetta pitkään sekä tutkijana että Etyjin strategisena neuvonantajana. Ja kuten tuossa pääjohtajakin avauspuheenvuorossa viittasi, niin Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainaan vesi-infrastruktuuria on ihan käytetty suoraan sodankäynnin välineenä ja kohteena. Mutta miltä Ukrainan sodan ja ympäristön kytkökset näyttää tällä hetkellä laajemmin? No, ensiksi kiitoksia siitä, että olen täällä, eli kutsusta, ja Sykelle hyvää syntymäpäivää. Ja sitten mennään tähän vähän ei niin positiiviseen ehkä asiaan. Siis me nähdään Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa lähestulkoon päivittäin mediassa. Me tiedetään, mitä kaikkea kauheuksia sota tuo ihmisille. Mutta se, mikä ehkä jää juuri siihen varjoon, on oikeastaan se, että joka kerta, kun yksi ohjus tuhoaa asunnon tai kerrostalon tai jonkun tuotantolaitoksen, niin siitähän tulee jätettä. Joka kerta, kun Venäjä koittaa tavalla tai toisella murtaa Ukrainan puolustusta, se on rikkonut patoja, se on aiheuttanut, just niin kuin tässä puhuttiin, vesistöjen saastumista hyvin vahvasti. Samalla myöskin Ukrainan maatalous kärsii siitä, että koko maaperä saastuu tässä kokonaisuudessa. EU:n tämmöinen yhteinen tutkimuslaitos teki yhden raportin just näistä tuhoista. Ja siinä oli esimerkiksi se, että Ukrainassa on myöskin ihan todella paljon ollut näitä metsäpaloja. Ja Ukraina on ollut yksi Euroopan puisimmista maista, jos nyt ei mietitä sitten, että mitä menee vielä sinne niin kuin itäänpäin enemmän, mutta jos otetaan niin kuin Ukraina tähän, sanotaan nyt EU-kokonaisuuteen esimerkiksi mukaan. Ja nyt siellä on todella paljon juuri näiden metsäpalojen, jotka on aiheutunut sodasta, niin johdosta niin metsäkatoakin tapahtunut. Eli tämä lista voisi mennä eteenpäin ja se näyttää oikeasti siltä, että kun me puhutaan Ukrainan jälleenrakentamisesta, niin meidän täytyy ottaa vahvasti huomioon myöskin oikeastaan Ukrainan luonto kokonaisuudessaan. Ja viimeinen pointti tässä on mielenkiintoinen se, että jos Ukraina meinaa saada EU-jäsenyyden, niin siinä EU-akissa on kohta 27, jos olen oikeassa. Täällä on parempia luontotieteilijöitä kuin minä, mutta kuitenkin. Ja siinä on määrätyt asiat, mitkä pitää täyttää, jotta pääsee niin kuin EU-jäseneksi, jolloin se, että jos Ukraina onnistuu korruptiokokonaisuuksissa ja muussa oikeusvaltioissa kehityksessä, niin se ei välttämättä riitä, vaan siellä on ihan oikeasti se, että ympäristön pitää tulla myöskin mukana siinä vaatimuksissa, mitä EUlla on. Eli kyllähän tämä on niin kuin aika iso kokonaisuus Ukrainalle purtavaksi. Ihan ehdottomasti.
Kiitos, että nostit vielä erityisesti tämän näkökulman esiin. Meillä on itse asiassa Sykessä parhaillaan käynnissä yhteistyö Ukrainan ympäristöhallinnan kehittämiseksi, eli tuetaan seurantatietoa ympäristön tilasta, sen kehittämistä, ylipäätään hallinnon valmiuksia, sitten tehdä näitä arviointeja myös ihan sodan laajemmista vaikutuksista. Ja juuri niin kuin totesit, niin voi hyvinkin olla yksi kriteeri EU-jäsenyyden polulla. Kiitos. Kari Kuusiniemi, tästä päästäänkin oikeastaan vähän laajemmin vielä hallinnon ja sääntöpohjaisen järjestelmän rooliin, joka toki on ollut aikamoisella koetuksella viime vuosina, mutta ei se rooli ole hävinnyt yhtään mihinkään turvallisuuden ja kestävyyden varmistamisessa. Niin miten sä näet, että korkeimman hallinto-oikeuden näkökulmasta, että mikä rooli hallinnolla, oikeusjärjestelmällä on tässä yhteydessä? Kiitos. Aloitan siitä, mistä Hannakin aloitti. Pahoittelut flunssan ääni. Yritän saada sen kantamaan. Eli kiitos kutsusta ja lämpimät onnittelut 30 vuotta täyttävälle Sykelle, tietysti pääjohtajan kautta ensiksi. Sitten kun tämä on paneeli, niin mä en vastaa sun kysymykseen, vaan puhun ihan muuta. Vastaan kyllä ihan kohta. Mä varauduin tähän nimittäin. Tämä liittyy Ukrainaan, veteen ja turvallisuuteen. Ukraina on aika vahvasti mukana oikeudellisessa yhteistyössä. Esimerkiksi EUn ylimpien hallintotuomioistuinten järjestössä tarkkailijajäsenenä hyväksyttiin viime toukokuussa. He on ulkojäsenenä myös EUn ympäristötuomarijärjestössä. Ja viime kokouksessa ystäväni Vitali Urkevich, Ukrainan korkeimman oikeuden tuomari, lahjoitti mulle tämmöisen kirjan. Se on englanniksi, en puhu ukrainaa. Yevhen Liir kirjoittanut The Flood. Varmaan arvaatte, mitä koskee Kahovkan patoa. Aika järkyttäviä tarinoita niistä, että tässä puhutaan tosi isoista asioista. Mutta oikeusjärjestelmä täytyy saada kuntoon Ukrainassa ja niin muuallakin. Me koetaan koko ajan vakavia uhkia. Erilaiset autoritaaris-konservatiiviset, hyvin sääntelyvastaiset ja järjestäytynyttä yhteiskuntaa ja tuomioistuinten riippumattomuutta uhkaavat voimat ovat aika vahvoilla monialla maailmassa. Tähän usein liittyy myös samalla se, että kiistetään tutkimustiedon merkitys ja esimerkiksi erilaiset ympäristöuhat, painotetaan taloutta yksipuolisesti, fossiilitalouden jatkamismahdollisuutta ja niin edespäin. Mutta sitten varsinainen vastaus kysymykseen. Oikeus on tietenkin perusolemukseltaan yhteiskunnallisten poliittisten tavoitteiden pukemista oikeudellisesti velvoittavaan muotoon, eli tämmöinen instrumentaalinen ohjauskeino. Edesmennyt ystäväni professori Staffan Westerlund, hän oli tapana jakaa tämmöiset oikeudelliset tai ylipäätään ohjausmekanismien filterit 3 tasoon. Ensinnäkin tämmöinen informaatio ja valistus. Jos ei se auta, käytetään taloudellisia ohjauskeinoja. Jos ei niistäkään voi olla ihan varmoja, sitten meillä pitää olla se oikeudellinen perälauta. Ja sitä on sitten esimerkiksi ympäristöoikeudellinen sääntely niin kansallisella kuin kansainväliselläkin tasolla. Miten sitten tuomioistuimet tulee tähän mukaan oikeusvaltion viimekätisenä lukkona? Meillä lainsäätäjä käyttää ylintä päätösvaltaa ja muu yhteiskunta toimii ideaalimallissa sen mukaisesti. Ja tässä tärkeä tasapainotekijä on sitten se, että jos meillä on vahva enemmistöhallitus, joka haluaa ajaa tiettyä agendaa, puhun nyt lähinnä muista maista kuin Suomesta, niin meillä täytyy olla tuomioistuimet, jotka viime kädessä varmistaa, että mennään lain mukaisesti ja kunnioitetaan oikeusvaltiota myös materiaalisessa merkityksessä, eli siinä mielessä, että turvataan ihmis- ja perusoikeudet. Ja tässä tullaan viimeisenä pointtina ilmastonmuutokseen. Nyt Belemissä käydään osapuolikokousta ilmastosopimuksesta ja meillä on nyt esimerkkejä siitä, että jos kansallisesti ei olla valmiita tekemään riittäviä toimenpiteitä ilmaston suojelemiseksi, ilmastonmuutoksen torjumiseksi, niin meillä on Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen suuren jaoston ratkaisu niin sanotussa kliimaseniorinen tapauksessa, jossa mentiin siihen, että todettiin, että Sveitsillä ei ollut riittävät
oikeudelliset takeet ja järjestelmät ilmastonmuutoksen vastustamiseksi, ja Sveitsin valtio tuomittiin tässä asiassa. Ja myös Suomessa meillä on tämä ilmastolitigaatiota, ja korkein hallinto-oikeus on myös ottanut tämän ratkaisun huomioon ja tutkinut näiden ympäristöjärjestöjen valitukset tässä mielessä. Kiitos Kari. Ja toki tässä korostuu, että lainsääntäjä on hyvin kriittisessä roolissa, eli lähetämme kannustavia terveisiä Arkadianmäelle, Senaatintorin suuntaan ja Brysseliin myös tässä teemassa. Kiitos vähän näistä avauspuheenvuoroista. Näissä kyllä todella konkreettisesti tulee ympäristön ja turvallisuuden kytkökset esiin ja toisaalta myös sit ne hyvinkin huolestuttavat kehityskulut, että ympäristö uhkaa myös jäädä sen kovan turvallisuuden jalkoihin aika ajoin. Mutta jos mennään vielä siihen, että miten me voitaisiin sitten tuoda tätä ympäristön turvallisuudelle mahdollistavaa roolia vielä vahvemmin esiin. Miten sä, Paula, näet tämän? No mäkin itse asiassa vähän nyt poikkean tästä kysymyksen asettelusta, jotta me saadaan vähän linkkejä, kun musta tuntuu, että me keskustellaan aika eri näkökulmista tai edelliset puheenvuorot, ja mä mietin, että miten mä voin niin kuin jäsentää tätä. Ja mä oikeastaan halusin tuoda eri tasoille. Että yhtäältä me puhutaan niin kuin ekosysteemeistä ja siitä pitkäaikaisesta vahingosta, mitä ihmiset on tuottanut ekosysteemeille, jotta ne on niin kuin lähellä sitä pistettä, että siitä tulee jo meille todellinen turvallisuusuhka. Me puhutaan valtioiden toiminnasta sekä kansainvälisellä tasolla ja toisiaan vastaan, mikä liittyy sitten tämmöiseen tutkimuksessa olevaan niin kuin negatiivisen turvallisuuden käsitteeseen, eli valtiot varautuu erilaisiin negatiivisiin uhkakuviin turvallisuutta vastaan, johon liittyy sota, ympäristö, riskit ja niin edelleen. Ja sitten kolmantena, mikä on ehkä tullut vähän vähemmän esille, on se yksilötaso. Eli mikä on niin kuin tavallaan taas sitten kansalaisten ja kansalaisyhteiskunnan resilienssi. Ja mä halusin kytkeä tämän tähän ympäristön mahdollistavaan rooliin, koska tutkimus kertoo myös, mä tykkään tosi paljon käyttää tätä positiivisen turvallisuuden käsitettä. Et siinä missä negatiivinen turvallisuus, se ei tarkoita välttämättä huono asia, se on sitä valtioiden varautumista. Positiivinen turvallisuus viittaa ihmisten ja kansalaisten voimaannuttamiseen ja heidän kokemuksiinsa turvallisuudesta, niin sanottua vapautta turvattomuudesta. Ja mä näen, että ympäristön vaaliminen, ja kuten kävi myös jo esille tässä yhdessä välipuheenvuorossa, juuri se niin kuin luontoympäristö voi lisätä positiivista turvallisuutta ihan sillä, että me vietetään aikaa luonnossa, mutta sitten luontoympäristö voi tuottaa kotitalouksille vaihtoehtoisia ruoanlähteitä kriisitilanteissa. Ja ylipäätänsä ehkä myös sillä ympäristön suojelun parissa tehtävällä yhteistyöllä me voidaan lisätä sitten tätä positiivista turvallisuutta kansainvälisesti. Eli mehän muodostetaan niin kuin yksilötasolla ja syken tasolla ja kansallisella tasolla niitä verkostoja, joissa me yhdessä yritetään parantaa ympäristön tilaa, joka taas sitten luo tätä positiivista turvallisuutta. En mä tiedä, oliko tämä nyt hirveän hyvä tapa kytkeä näitä yhteen meidän erilaisia puheenvuoroja, mutta halusin tällä tavalla yrittää. Ostan tämän ehdottomasti. Eli tässä on tosi tärkeää, niin kuin Paula sanoit, niin huomioida sekä se yksilön, laajemman yhteiskunnan ja toisaalta sitten ekosysteemien näkökulmat. Jos mennään täältä Paulan tutkimuskentältä, Hanna, vähän enemmän vielä niin kuin sun perinteisemmälle tutkimuskentälle, niin nouseeko siellä vielä jotain sellaisia tärkeitä huomioita, jossa voitaisiin tätä ympäristön mahdollistavaa roolia paremmin tuoda esiin? No, mä nyt tartun tuohon positiiviseen turvallisuuskokonaisuuteen, mutta vedän sen negatiiviseksi. Ja se tapahtuu sitä kautta, että kun me puhutaan niin kuin meidän turvallisuusympäristöstä tällä hetkellä, ja nyt tiedetään, että on ulkoisia toimijoita. Siis omassa kokonaisuudessahan on aina töitä, aina voidaan tehdä paremmin ja voidaan miettiä, että missä meni pieleen ja niin edelleen. Ja siitä yleensä selvitään, jos se on siinä omassa kokonaisuudessa. Mutta sitten kun sieltä tulee ulkoinen vaikuttaja, joka rupeekin sekoittamaan. Ja just toi, jos meillä olisi tavoitteena positiivinen turvallisuus, niin sehän olisi silloin kohde niille, jotka haluaa heikentää esimerkiksi suomalaista turvallisuutta. Eli varmistaa sitä, että meille ei missään tapauksessa tule positiivista turvallisuutta. Ja sitä vastaan tietenkin pitäisi pystyä niin kuin toimimaan. Ympäristökokonaisuushan on nähty, kun me puhutaan, ja tässä omassa työssä ehkä tosi paljon puhutaan siis hybridiuhista. Ja hybridiuhkien kokonaisuushan on just sitä, että pyritään siis vahvuuksia heikentämään ja löydetään niitä heikkouksia, jolla saataisiin asia vielä huonommaksi. Ja silloin niin kuin kaikki sellaiset asiat, jotka hajottaa keskustelussa.
Eli infokentässä just nämä, että pistetään fossiilienergian käyttäjät vastaan uudistuvaa energiakäyttäjää, löydetään argumentteja siitä kokonaisuudesta esimerkiksi. Ydinenergia on tosi hyvä esimerkki siitä. Meillä on ihan konkreettinen case studykin silloin, kun puhutaan Hanhikivestä, että Venäjä pyrki vaikuttamaan niin ydinenergian puolesta puhujiin kuin niiden vastustajiin. Ja se syy siihen, mikä ei ole ihan looginen, niin on kuitenkin sitten, kun miettii hybridiuhkien näkökulmasta, niin se on tosi looginen. Koska silloin sä niin kuin kahta ääripäätä sä vedät vielä enemmän ääripäiksi, jolloin tulee semmoinen epäterve polarisaatio siihen kokonaisuuteen. Ja ympäristökokonaisuudessa, kun puhutaan just turvallisuudesta, niin voidaan vahvistaa just sitä turvattomuuden tunnetta esimerkiksi. Tiedetään myöskin, että nuorilla on tosi paljon huolta turvallisuudesta, mitä tulee ympäristöön. Niin jos onnistutaan pistämään esimerkiksi aikuiset vastaan nuoret epäterveellä polarisaatiotavalla, niin tämäkin on sellainen asia, mitä ehdottomasti niin kuin pitää miettiä. Ja sitten meille tulee kaikki nämä, mitä tässä jo mainittiin siitä, että miten ehkä uhataan mahdollisesti tai luodaan sellainen mielikuva, että nyt on, ja sitten se on myöskin konkreettinen, että varjolaivaston kanssa, jos tapahtuu joku onnettomuus, niin vaikka se ei tapahtu Suomen rajojen sisällä, niin meri kuljettaa tai tuuli kuljettaa, jos jotain tapahtuu. Eli niin kuin kaikki tällaiset ollaan onnistuttu myöskin ympäristön kautta niin tuomaan sitä turvattomuutta, ja nyt meidän pitäisi löytää se positiivinen turvallisuus sieltä jostain. Kiitos, Hanna. Aika usein Suomenkin kansainvälisen yhteistyön ja muun muassa vesialan yhteistyön puitteissa toistuu termi yhdessä. Eli ehkä sieltä yhteistyön kautta ne avaimet sen polarisaation purkamiseen myös löytyy. Mutta tähän liittyen haluaisin mielelläni kuulla myös Mikolta ja Karilta, että mitä te näette tärkeänä huomioida tässä yhteistyössä, muun muassa nyt tutkimuslaitosten, hallinnon, teidän organisaation välillä. Miten se yhteistyö saadaan toimimaan parhaiten? No, tarkastelen asiaa ehkäpä nimenomaan nyt aluevastuullisen merivartioston komentajan näkökulmasta ja tämmöisestä operatiivisesta vinkkelistä, kuten tuossa äskeisessä puheenvuorossa kuultiin, niin meidän toiminnassamme korostuu monialaisuus, eli toimimme, jos merellisestä ympäristöstä puhutaan, niin sekä safety-puolen turvallisuustehtävissä, security-puolen turvallisuustehtävissä, että osana sitten Suomen puolustusjärjestelmää. Ja toimintaympäristössä, kun korostuu tämä ennakoitavuuden vaikeus ja hybridielementit, eli pitää olla valmiina monialaisten tehtävien hoitamiseen, joita voi tulla eteen saman tehtävän sisällä. Voidaan edetä safety-pelastustehtävästä, security-puolen lainvalvontaviranomaisten voimakeinojen käytöstä sotilaallisen voimakeinojen käyttöön. Ja tässä tutkittu tieto ja yhteistyö sen saralla analysoituna niin on operatiivisen toiminnan mahdollistaja. Eli tutkittu tieto luo tehokkaan toiminnan perusteet ja antaa meille perusteita siitä, että miten siinä sitten joko suunnitelmallisessa operaatiossa tai reaktiivisessa tilanteessa toimitaan mahdollisimman tehokkaasti. Ehkä konkreettisena esimerkkinä niin korostaisin vaikkapa Syken ja ympäristöhallinnon suuntaan sitä ympäristöasiantuntijuuden tuomaa tärkeyttä, joka meillä tulee olla käytössä sitten, jos onnettomuus, jonka seurauksena vaikkapa torjumme-öljyä merellä tapahtuu. Viittaan siihen, että se antaa perusteet vaikka siitä, että mihin nämä vaikutukset ei ainakaan saisi luonnon kannalta suuntautua. Siis ne kaikista herkimmät alueet tulisi suojata. Toisaalta taas hyvin operatiivinen, konkreettinen esimerkki tutkimuksen lisäarvosta on se, että me saadaan tutkittua tietoa uusimuotoisten polttoaineiden käyttäytymisestä meressä, miten niitä saadaan sieltä ylös. Kenties se on haastavampaa kuin perinteisen raskaan polttoöljyn kerääminen. Ja aina näin pohjoisessa Euroopassa, kun olemme melko yksin, niin on tärkeää myös tutkia jääolosuhteissa tapahtuvan toiminnan, tässä kontekstissa ehkäpä sitten jäistä tapahtuvan öljynkeräyksen tehon lisäämismahdollisuuksia sekä Suomessa että sitten kansainvälistä tiivistä yhteistyötä hyödyntäen, niin saadaan tehokasta tutkimustyötä, jossa tämä operatiivinen loppukäyttäjä kohtaa sitten tutkijat ja samalla kenties
yksityistoimijat, firmat, teollisuuden, joka valmistaa laitteistoja. Tämän kautta se tuo meille selkeää lisäarvoa, eli vahvasti näen sen tärkeyden ja nimenomaan, että ilman tutkittua analysoitua tietoa niin ei ole perusteita meidän operatiivisen työn oikeille päätöksillekään siinä laajuudessa kuin sillä tavalla, että ne ovat kunnossa siinä taustalla. Kiitos Mikko. Kari, haluaisitko avata tätä vielä teidän näkökulmasta yhteistyötä? Joo, kiitos. Tuomioistuimen kannalta on olennaista, että esimerkiksi hallintotuomioistuin on velvollinen vastaamaan siitä, että asia tulee riittävästi selvitetyksi. Totta kai osapuolilla on keskeinen vastuu siitä, että tuodaan esille erilaisia asioita, mutta keskeinen osa hallintoprosessia ympäristöasioissa on se, että me pyydämme lausuntoja eri ympäristöviranomaisilta. Tässä mielessä on erittäin tärkeää, että meillä on viranomaisia, tutkimuslaitoksia, jotka tekevät korkeatasoista tutkimusta, jolla on riittävät resurssit, että ne pystyy antamaan niitä lausuntoja ja mielellään kohtuuajassa. Kiitos. Tämän pyrimme aina huomioimaan mahdollisimman hyvin. Älkää ymmärtäkö väärin, mä huomasin. Tämä oli tarkoitettu kannustukseksi, että pitää olla riittävät resurssit, että pystyy antamaan niitä. Kiitos tarkennuksesta. Hanna, haluaisitko vielä avata sun näkökulmasta, ehkä vielä tämän KV-politiikan näkökulmasta näitä eri yhteistyön muotoja, että miten se tutkimus voi tuoda sinne lisäarvoa? No yksi ihan keskeinen tavallaan asia on just nämä erilaiset keskinäisriippuvuudet. Et meillä on kuitenkin meidän yhteiskunta, kun se perustuu määrätynlaiselle toimivuudelle, luottamukselle, jälleen kerran siihen, että näin ollaan tehty ja tämä on niin kuin toiminut. No nyt kun se turvallisuusympäristö muuttuu, ulkoapäin tulee erilaisia haastajia. Meillä ehdottomasti teknologia on tuonut paljon erilaisia muutoksia ja ruvetaan huomaamaan, että tämä niin kuin sisäinen keskinäisriippuvuus, niin se onkin niin kuin ihan erilaista kuin aikaisemmin. Ja vaikka edelleenkin pystyttäisiin luottamaan siihen, että toiselta sektorilta tai toiselta alalta toinen tekee ihan hommansa hyvin, niin samalla sille omalle on ruvennutkin tulemaan sellaisia kysymyksiä, jotka pitää niin kuin tietää. Ja siinäkin on iso riski sitten, että tavallaan sisäistä vastakkainasettelua ei pelkästään siinä infokentässä, vaan ihan niin kuin toimintakentässä tulee, kun joku ajattelee, että tämähän on mun juttu, miksi toi meni tänne. Ja sitten ei nähdä niin kuin sitä, että loppujen lopuksi se yhteistyö, informaation vaihto, ehkä sekin, että jos lainsäädäntö tehdään yhdellä alueella, niin onko sillä sitten jotain niin kuin sellaisia ketjureaktioita jonnekin toiselle. Eli se semmoinen niin kuin laaja-alainen keskinäisriippuvuuksien kartoitus olisi tosi tärkeä ja sitten tuoda se ymmärtämykseen ehkä siihen omassa työssä. Ja se hyödyttäisi ihan kaikkia. Tämä ei nyt ole pelkästään niin kuin ympäristökysymys, vaan oikeastaan niin kuin ihan kaikkialla. Että miten ympäristö linkittyy muualle, miten kulttuuri linkittyy turvallisuuteen, terveys, teknologia, kehitykset, innovaatiot, kaikki tiede, taide ja niin edelleen. Eli se on ihan mun mielestä keskeinen tässä. Kiitos, kun korostit tätä. Kyllä me Sykessäkin tehdään koko ajan enemmän vielä monitieteistä ja poikkitieteistä tutkimusta, että se on myös ihan tutkimuskentälläkin tosi oleellista. Mietit, Paula, haluatko sä vielä reflektoida tätä näkökulmaa erityisesti? No mä ajattelin, mä en tiedä, tämä on varmaan mun viimeinen puheenvuoro, että mä voisin vähän reflektoida, että mitä mulla tuli jotenkin tästä koko keskustelusta. Ja yksi on se varautuminen ja se tuli niin kuin jotenkin esille, että meillä on aika hyvällä tasolla ja tämä itse asiassa palautti mut mun sykeuran, ei ihan alkuaikoihin, mä aloitin 2003, mutta että jossain vaiheessa mä istuin samassa kahvitilassa meidän öljyn torjuntaryhmän kanssa ja silloin se oli todella kaukana omasta tutkimuksesta ja nyt se on niin kuin tullut lähemmäs selvästi tämän turvallisuuskytkennän kautta. Toinen taas, mistä Hanna puhui, on tämä ulkoinen vaikuttaminen. Ja musta tuntuu, että me ei olla hirveästi siihen kiinnitetty huomiota, että voiko jotenkin, että miten tämä ulkoinen vaikuttaminen, miten se voi just suuntautua tähän ympäristöhallintoon tai luonnonvarojen hallintaan ja niin edelleen. Että se on mun mielestä semmoinen, minkä itselleni poimin. Ja sitten ehkä halusin sanoa, että semmoisena tai tavallaan se, että sä korostit näitä keskinäisriippuvuuksia, mitä se mulle kertoo ja koko tämä teema on laajempi yhteistyö. Sekä se, että hallinnonalat ylittävästi, jos mietitään julkishallintoa, mutta myös tutkimusmaailmassa. Ja on omassa tutkimuksessa esimerkkejä, missä
eri tutkimusalat onkin yhdistynyt tarkastelemaan vaikkapa näitä ilmastonmuutoksen ketjuvaikutuksia. Eli nämä haasteet, mitä meillä tällä hetkellä on, vaatii yhä enemmän sitä ymmärrystä tieteen alat ja hallinnon alat ylittävästi meiltä kaikilta. Juuri näin, ja sitten vielä siihen mukaan yhteistyö elinkeinoelämän ja kansalaisyhteiskunnan kanssa, että siihen liittyen on koko ajan myös enemmän panostusta ja sille tarvetta. Suuri kiitos meidän panelisteille erinomaisista kommenteista. Mä ainakin henkilökohtaisesti koin tämän erittäin motivoivana keskusteluna, eli meillä on Sykessä hirveän tärkeä rooli jatkaa sinnikkäästi sitä tiedon tuottamista aika haastavista ja kompleksisistakin teemoista, mutta laajalla yhteistyöllä eri toimijoiden kanssa. Ja ehkä nimenomaan vielä siitä näkökulmasta, että rakennetaan yhdessä toivottavia tulevaisuuksia. Että tämä meidän kuvastokin muuttuu myös vähän jollain aikavälillä myös muuksi kuin niiksi katastrofikuviksi, että siihen tähdätään. Mutta kiitos vielä kaikille ja hyvää tilaisuuden jatkoa. Irina Björk on täällä, hei, ja tervehdys täältä mun kotimetsästäni Ranskassa. Metsä, joka on aina ollut minulle hyvä. Ja hyvästähän täytyy pitää kiinni. Täällä mulla on mahtavia kavereita, on vanhoja tammia, villisikoja, susia, kettuja, oravia, peuroja. On kotkia, on närhiä, on kaiken maailman höttiäisiä, jopa kilpikonnia. Ja ilman tätä metsää niillä ei ole asuinpaikkaa. Taiteilijana nimenomaan villiluonto on aina ollut mulle se paras inspiraation lähde. Se myös lääkitsee mua, tuo mielen rauhaa, energiaa, yhtä lailla maaginen ikimetsä kuin raivoava, myrskyävä meri tai ukkonen. Näiden äärellä saan aina muistutuksen siitä mun omasta pienuudestani ja siitä kunnioituksesta, mitä mulla tulee olla luontoäitiä kohtaan. Mikä mä oon esimerkiksi sanomaan, että hei, nyt tuo metsä tuosta avohakataan. Ehkä se metsä on mun nimellä, mutta eihän se mitenkään anna mulle oikeutta tuhota kaikkien lintujen pesimispaikkoja. Yhdestä mädästä vanhasta puurungostakin voi hyötyä yli 5000 lajiketta. Ja minä oon vaan yksi pieni palikka tässä koko luonnon verkostossa. Ja let's face it, se kaikista vähiten hyödyllinen ja eniten itse tuhoinen. Ellen sitten avaa silmiäni ja hyväksy sitä, että me kaikki tarvitaan toisiamme. Ja tämä koskee niin villiä luontoa kuin koko meidän ihmiskuntaa. Ainoa tapa selvitä on oikeastaan kunnioittaa ja kuunnella toisiamme. Meille on suotu täydellinen maapallo, niin oraville kuin meille ihmisillekin, niin pidetään kiinni siitä hyvästä, mitä meille on annettu. Jag växte upp i ett hus vid den här skogen. Som barn var det en plats för lek och upptäckter. Jag klättrade i träd och vandrade med min muffa i skogen. Jag hittade småkryp överallt, inte bara ute utan också inne i mitt rum. Nu som 40-åring märker jag att jag inte längre stöter på lika mycket arter som då jag var liten. En del av skogen har avverkats och det både låter och ser mer tomt ut. Men finns det verkligen färre växter och djur? Eller tittar jag bara inte efter tillräckligt noga? Som ekolog vid Finlands miljöcentral vet jag att mina observationer stämmer ihop med den allmänna trenden i naturen. Jag har nämligen tillgång till en skattkista av data som samlats in under årtionden, vilka jag nu använder för att analysera hur arters populationsstorlekar och utbredningsområden har förändrats. Resultaten visar att många arters utbredning förflyttats norrut och populationen har krympt. Också många arter, såsom talltitan, som ännu i min barndom var bland de vanligaste skogsfåglarna, är nu hotade. Jag önskar att jag som liten flicka hade vetat hur en rik omgivning jag fick leka i. Men forskningen visar också att naturen kan anpassa sig till förändringar eller återhämta sig. Genom restaurering, naturskydd och hållbarare bruk av skogar kan vi vända utvecklingen. Och vi blir hela tiden bättre på att följa naturens förändringar med bland annat satellitdata och miljö-DNA som också vi på Psyke utvecklar. När jag är gammal har jag kanske själv barnbarn som jag vandrar här i skogen med. Jag kanske berättar att en del arter som jag såg som barn nu är borta för alltid. Men att vi lyckades rädda många andra då vi tillsammans valde att bevara naturens rikedom.
Äskeisillä videoilla meitä tervehti näyttelijä ja muusikko Irina Björklund sekä Syken oma erikoistutkija Maria Helfors. Ja näiden videoillakin käsiteltyjen aiheiden pariin sukellamme seuraavaksi hieman syvällisemmin tutkimusjohtajamme Eeva Brimmerin johdolla, joten ole hyvä Eeva, lava on sinun. Kiitos Maija, ja onpa ihana nähdä teidät kaikki täällä yhdessä juhlistamassa Sykeä, ja kun te tuutte tällä tavalla yhteen, niin me ehkä parannetaan sitä positiivista turvallisuutta, mistä oli äsken puhe. Ja mä vedän tässä nyt tämmöisen tosi napakan haastattelusession aiheesta henkinen resilienssi ja tieto. Ja tarkoituksena on miettiä sitä, että miten tieto kanavoituu yhteiskunnassa kestävyysmurroksen edistämiseksi ja miten me voitaisiin parantaa samalla henkistä resilienssiä yhteiskunnassa, Suomessa ja maailmalla. Ja miten sillä henkisellä resilienssillä sitten yhdessä tiedon kanssa tuotetaan toimintaa kestävyysmurroksen eteen. Ja mä tosiaan toteutan tämän nyt tällaisilla napakoilla haastatteluilla. Ja ensimmäiseksi mä kutsuisin tänne lavalle nuorten luontodelegaatin Sara Yrjänmäen. Ole hyvä, Sara. Tuossa on sulle mikrofoni. Kiitos. Joo. Nuorten luontoahdistusta on tutkittu aika paljon ja sen tutkimuksen perusteella me tiedetään, että se on tosi vakava ilmiö. Ja Sara, kun sä oot nuorten luontodelegaatti, sä oot ihan virallisestikin nuorten edustaja ja toimit tässä rajapinnassa luonnon päättäjien ja nuorten keskuudessa. Niin sulta mä ihan ensimmäiseksi kysyisin, että miten kohdata ympäristöahdistus? Mä oon harjoitellut tätä. Lempeys on niin kuin ensimmäinen asia, mikä mulla tulee mieleen, varsinkin nuoria kohdatessa. Välttämättä se ahdistus ei edes näy niin kuin päältä päin. Musta tuntuu, että nuorista jopa nykyäänkin puhutaan, että ne on välinpitämättömiä, mutta mun mielestä sielläkin takana piilee monissa kohtaamisissa, mitä mulla on ollut, niin se ahdistus piilee siellä. Että jos tulee niihin kohtaamisiin sillä lempeydellä ja ymmärryksellä, että ne asiat, mistä ollaan ahdistuneita, on ihan aidosti semmoisia asioita, joista kannattaakin olla ahdistunut, niin se on niinku ehkä hyvä paikka aloittaa. Mutta samalla ei lähestytä sitä sellaisella lepsuudella, että se ahdistus on se ainoa asia ja sitten se jää siihen, vaan että saa olla ahdistunut, saa olla vihainen, saa olla niinku ihan kaikki tunteet, mitä on, koska siis let's face it, kyllä, ne on kaikki ihan todellisia asioita, mitä me kohdataan ja todennäköisesti tullaan kohtaamaan. Mutta ainoa asia, millä sitä voi vähentää, on, että me tehdään jotain sen asian eteen. Eli toiminta on sitten se seuraava askel. Tosi hyvä. Mutta haluaisitko sä vielä jatkaa juuri tuosta, että miten käännetään se huoli ja ahdistus motivaatioksi ja toiminnaksi? Niin. Mä en sanoisi, että sä voit kääntää sitä, koska mä luulen, että se huoli ja se ahdistus on siellä edelleen. Koska yksi tutkimus, minkä mä näin tässä ihan hiljattain, on nuorten kentässä, jotka on järjestöaktiiveja. Ne, jotka tekee ympäristöasioiden kanssa järjestökentällä töitä, ne on kaikista vähiten tulevaisuususkoisia. Että kaikki muut, jotka tekee järjestökentällä töitä, näkee jotenkin jotain enemmän positiivisia asioita. Ja mitä enemmän sä ehkä opit, mitä enemmän mä oon itsekin oppinut kaikista näistä kriiseistä, missä me eletään, niin jotenkin askeleelta sä oot silleen, okei. Ja siinä tulee silleen, että ei ole vaan sellainen, että no, ehkä tuossa vieressä ei ole metsää 5 vuoden päästä, vaan nämä on niinku ihan oikeasti, aidosti todella isoja asioita. Joo, mutta se, miten se käännetään sitten, vaikka se ei poistukaan se ahdistus ja se huoli, niin se on taas sitä, että pitää pystyä
tekemään yhdessä muiden kanssa. Pitää ne, joilla on täälläkin ihmisiä, joilla on päätäntävaltaa, jotka pystyy ottamaan niitä mukaan, niitä, jotka ei vielä tee, ja näyttämään, että näitä asioita on niin kuin muitakin ihmisiä, jotka välittää tästä, koska niin, monet nuoret, ketä mä kohtaan ja ketä viimekin aikoina on ollut paljon keskusteluja, niin ne kelaa, että miksi edes yrittää. Koska se, mitä näkee silleen suurella kentällä on, että on muita asioita, ihmiset ei niinku oikein silleen välitä, se on vaan joku juttu, joka 2019 ihmiset oli silleen, onpa cool, mutta ei ole enää cool. Mutta tämä ei ole niinku totta, koska täällä on nytkin huone täynnä ihmisiä, jotka on niinku koko uransa omistanut sille, että me oikeasti saadaan nämä asiat eteenpäin. Ja no, se sama tutkimus, mitä mä luin, niin siinäkin oli just tätä, että kun nuoret pääsee yhdessä tekemään tutkijoiden kanssa ja päättäjien kanssa, ne kokee sitä solidaarisuutta ja ne kokee sitä, että asiat menee myöskin eteenpäin. Eli tämmöinen yhteen tuleminen ja yhdessä tekeminen on sitä motivaatiota tuovaa. Joo. Sä kuvaat aika niin kuin vakavana tätä asiaa ja kiitos Sara muuten siitä, miten sä kuvailet tätä. Tämä koskettaa meitä. On tosi ihanaa, että sä teet sen. Mikä sulle sitten tuo toivoa tässä tilanteessa? Mä en tiedä, onko toivo myöskään oikea sana. Mulla ei ole toivoa. Anteeksi siitä. Mutta mulla on uskoa. Ja se on niinku, en mä tiedä, siinä on semmoinen pieni joku ero. Mä oon itse asiassa keskustellut tästä paljon myöskin muiden nuorten kanssa, ja että se toivo monesti nähdään sellaisena lamauttavana asiana, että okei, mä toivon, että tämä menee ihan hyvin, ja sitten se jotenkin jättää muille sen. Mutta vaaditaan sitä sellaista niin kuin itsepintaisuutta, että mulla on tässä toimijuus. Voi olla isoja, valtavia niin kuin, voimia, jotka on mua vastaan, mutta mä pystyn siihen ja muut pystyy siihen. Ja se vaatii sellaista, niin kuin, no tuossa äsken puhuttiin sinnikkyydestä, niin musta tuntuu, että se on semmoinen aika olennainen asia. Että se on niin kuin päätös. Mä luulen, että mikään itsestään ei tuo toivoa, vaan sä luot sen itselleen. Ja sä luot sitä myöskin muille. Ja se pitää jotenkin vaan olla silleen, okei, tässä mä oon. Hyvä. Eli kun me ollaan Sykessä, meidän slogan on, että teemme tiedolla toivoa, niin se onkin itse asiassa siinä tekemisessä se pointti, eikä siinä toivosanassa sinällään. Tosi hienoja ajatuksia, Sara. Mä pyytäisin nyt, että sä jäät tänne, ettei me ei vielä päästetä sua pois, mutta jatketaan tästä keskustelusta ja mä kutsuisin tänne toisen haastateltavan tänne lavalle. Joo, hyvä. Väliaplodit. Ihanaa. Seuraavaksi mä kutsuisin tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen THL:n pääjohtajan Mika Salmisen. Ole hyvä, Mika. Annetaan Mikalle se. Hyvä. Kiitos. Mika, sä oot meille niin tuttu, nyt me katsotaan sua tuolta, niin sä oot meille televisiosta tuttu siitä koronapandemian ajalta ja tämmöisten niin kuin huolien purkaja meille yhteiskunnassa. Ja siinä, kun te teitte sitä huolien purkamista siinä korona-aikana päivästä toiseen, niin te itse asiassa käytitte tutkittua tietoa tosi kovan paineen alla. Viimeisintä tietoa piti vaan niin kuin tuottaa ja suoltaa ja tulkita, ja sitten sillä meitä kansalaisia lohduttaa. Ja nyt kun me siihen tapaan, mitä Sarakin tässä kuvasi, että me Sykessä työskennellään nyt siis tosi huolestuttavan tiedon parissa, niin ehkä sulla on meille nyt jotain oppeja siitä ajasta, että miten käsitellä huolestuttavaa tietoa. No opeista en tiedä, mutta ehkä jotain kokemuksia. Mutta ennen kuin lähdetään siihen, niin haluan lämpimästi onnitella Sykkeä ja koko teidän henkilökuntaa sitä, sekä siitä, että olet päässyt tähän niin kuin aikuisen ikään. Mulla on itsellä tuplasti ikää teihin verrattuna ja toivoisin, että olisin yhä teidän ikäinen. No joka tapauksessa niin hienoa työtä teette. Mehän itse
asiassa ajattelemme teistä. Te olette tietyllä tavalla meidän sisarlaitos, koska meidänkin slogan on planetaarisen terveyden puolesta toimiminen ja se on yhteinen tavoite. Me ei uskota, että esimerkiksi terveyttä ja hyvinvointia voidaan mitenkään edistää, jos planeetta lähtee alta. Eli tukeudumme teihin hyvin voimakkaasti tässä asiassa. Mutta tästä huoliasiasta ehkä niin kuin se, että sitä ikää on jonkun verran kerääntynyt ja jonkinlaista niin kuin kokemusta sekä hyvistä että huonoista ajoista, niin asiassa vähän auttaa. Ja mä ymmärrän nuorten huolen, niin me ollaan itsekin aika paljon tutkittu sitä ahdistusta, joka on lisääntynyt selvästi meidänkin seurantamateriaaleissa ja seurantatutkimuksissa ja kouluterveystutkimuksissa ja nuorten tutkimuksissa, jossa selvästi näkee sen, että ahdistus on tullut ja kyllähän siellä sitten tällaiset tavallaan päällä olevat monikriisit, pandemia, ilmastonmuutos, sota, mikään niistä ei niin kuin helpota asiaa. Se, mikä ehkä on niin kuin hyvä kuitenkin muistaa, on, että maailmassa on erilaisia vaiheita. Ja aina kun otetaan 2 askelta eteenpäin, niin jossain vaiheessa otetaan sitten se 1 askel taaksepäin. Ja ehkä tällä hetkellä on vähän semmoinen fiilis, ainakin mulla. Mutta mua on auttanut se, että kaikenlaisista asioista, vaikeista ja huonoista ajoista on silti kuitenkin selvitty aikoinaan. Ja se ei tapahdu itsestään. Musta toi oli hyvä toi miten muotoilit ton eron toivon ja uskon välillä. Mä oon itse asiassa ihan samaa mieltä, että eihän tässä auta, että vaan toivotaan. Mutta jos uskotaan siihen, että löydetään ratkaisuja, jos ne ei nyt tule ihan heti huomenna, niin kovalla työllä ja uskomalla siihen, että päästään eteenpäin, niin ne ehkä tulee sitten kuitenkin ennemmin tai myöhemmin. Eli kyllä se, niin kuin se ajatus siitä, että kaikenlaista on aikaisemminkin selvitty ja etsimällä ratkaisuja, toteuttamalla niitä, olemalla niin kuin eteenpäin katsova eikä pelkästään taaksepäin, niin kaikenlaista voidaan jatkossakin selvitä. Tosi hyvä, mutta mä kysyin sulta itse asiassa, että miten tiedolla voidaan niinku niitä huolia hälventää, että jos sä haluat sitä vielä vähän pohtia. Joo, siis sehän on selvä, että asioita ei voida edistää vaan pelkästään sellaisella mielipiteellä. Silloinhan mennään ehkä sille tielle, joka tällä hetkellä tuolla rapakon takana on käynnissä, ainakin jos ajatellaan nyt tätä meidän aluetta, niin kuin terveyttä, jossa henkilöt, jotka eivät oikeasti siis ymmärrä tieteestä juurikaan paljon, ovat päättämässä vaikkapa siitä, että miten lasten tauteja ehkäistään rokotuksin tai ei rokotuksin. Ja tämmöiset asiat on tietysti niin kuin erittäin huolestuttavia, mutta mä uskon myös siihen, että jossain vaiheessa tiede sieltä uudestaan osoittaa voimansa. Ja musta tässä on niin kuin ehkä semmoinen asia, jossa meidän niin kuin eurooppalaisina pitäisi nousta tavallaan tämän vaikutuksen yli ja ottaa paikkamme, koska Euroopassa kuitenkin tiede on vielä ainakin niin kuin suurimmassa osassa arvostettua ja ymmärretään sen tarve, että pitää pystyä tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. On se tieto sitten niin kuin uutta tutkittua tietoa, taikka sitten sitä, että meillä on pitkä kokemus jostakin asiasta, jonka perusteella sitten voidaan vetää johtopäätöksiä myös niistä asioista, josta ei ehkä ole se viimeisin tutkittu tieto vielä olemassa. Mä saan tästä kiinni tästä, mitä sä nyt sanoit ja aikaisemmin, että ehkä meillä niin kuin aika isossa arvossa voisi olla sellainen tutkimus, joka osoittaa tällaisia pitkän aikavälin trendejä ja osoittaa sitä, että miten jossain kohtaa on tartuttu siihen tietoon, miten se uusi tutkittu tieto on vaikuttanut johonkin tiettyyn tilanteeseen niin kuin aikaisemminkin, että me ei oltaisi vaan tässä ikään kuin siinä koronarintamassa, jossa mentiin vaan sen uusimman kanssa niin kuin joka päivä telkkariin. Toki sielläkin oli se pitkän aikajänteen ymmärrys taustalla. Kyllä sitten täytyy pystyä myös myöntämään se, että ihan kaikkea ei tiedetä
ja on epävarmuutta, eikä sitä pidä pelätä, koska se epävarmuus sitten vähitellen, kun tutkittua tietoa tulee lisää, niin myös hälvenee. Tavallaan ei pidä mennä väittämään, että me tiedämme kaiken, jos se ei oikeasti niin ole. No miten sitten kuitenkin, jos meillä se tieto, mitä meillä on, ja toi on jotenkin aika hyvä idea, että Eurooppa ottaisi vahvempaa asemaa itse asiassa tiedon hyödyntämisessä, niin miten me saataisiin se tiedon niin kuin hyödyntäminen siellä yhteiskunnassa vielä aikaiseksi? No se onkin sitten isompi kysymys, koska en mä usko, että kukaan on sitä ihan täysin ratkaissut, mutta mun kokemus on se, että pitää puhua ihmisille ihmisten kielellä. Pitää osata niin kuin kuvata myös vaikeat aiheet niin, että ne ymmärretään. Mä oon itse kuvannut tätä meidän omalle henkilökunnalle niin, että tutkijalla on vähän sellainen tendenssi joskus, että puhutaan toiselle tutkijalle, koska se tuo sen arvostuksen, että sä puhut sillä niin kuin tavallaan sillä kielellä, jota tiedemaailmassa käytetään. No se ei kyllä toimi sitten, kun sä puhut tavallaan laajalle yleisölle. Ja poliitikot on laaja yleisö. Eihän he ole asiantuntijoita. He on niin kuin meitä kaikkia. Ja vaikka sä puhuisit toiselle tutkijalle, joka on toisen alueen tutkija, niin ei hän tunne sinun alaasi. Eli kyllä se niin kuin ymmärrys siitä, että miten asioista puhutaan, on aika niin kuin A ja O. Ja mä itse asiassa tykkäsin teidän näistä niin kuin esityksistä tässä alkuun. Leitku puhu asioista, niin se oli sellaista, jota tämmöinen niin kuin terveystutkijakin pystyy jotenkin ymmärtämään. Joo, mulla oli vähän samantapaisia ajatuksia itse asiassa ton äskeisen paneelin kohdalla. Että kun osaaminen on hyvin syvää ja laajaa, niin se on aika vaativaa. Että toivottavasti te pysyitte niinku mukana siinä, että kyllä me ollaan tosi monimutkaisten ja vaativien asioiden äärellä ja sellainen yksinkertaistaminen saattaa olla niin kuin varsin tärkeä osa tätä meidän tietotyötä ja me tarvitaan siinä toisiamme ja sellaista niin kuin haastamista, että hei, nyt menee vähän niin kuin korkealla toi juttu, että tosi hienoa. Mä otan sut Mika myös hetken päästä vielä takaisin, niin sä voit mennä tähän odottamaan, niin otetaan meidän 3. haastateltava. Meidän 3. haastateltava on Syken johtava tutkija Jari Lyytimäki. Ja Jari on myös tiedon julkistamisen neuvottelukunnan jäsen ja Jari, sä oot melkein koko Syken olemassaolon ajan tutkinut ympäristötiedon käsittelyä mediassa. Erilaisten riskien ja kriisien käsittelyä mediassa ja mä ajattelen, että sinä jos kuka osaisit meille kertoa, että miten ympäristöriskejä ja ympäristötietoa käsitellään julkisuudessa. No aika ison kysymyksen heitit, että vaikka tosiaan on ollut Sykessä 2 vuotta vajaa koko Syken eliniän, niin en ole ihan täydellistä vastausta tähän vielä päässyt kehittämään. Ehkä näkisin niin, että yleisellä tasolla ongelma on se, että ympäristökeskustelussa on ikään kuin tuplavaluvika. Meillä on kulttuuri, jossa ajatellaan, että hyvä uutinen ei ole uutinen. Ja toisaalta meillä on tämä ympäristöasiat, josta ajatellaan, että ei se ympäristö hyvä tila ainakaan ole uutinen. Ja tässä keskusteluilmapiirissä on aika luonnollista, että sitten erilaiset riskit ylikorostuu ja vielä kun siihen liitetään ympäristökysymysten ominaispiirteet, niin kuin vaikka oli vähän puhetta jo tästä ajallisista mittakaavoista, että usein on niin, että ympäristön riskit realisoituu varsin nopeasti. Puhutaan vaikka nyt keikahduspisteistä, jotka viime aikoina on noussut aika paljonkin esille. Ja ne on toki ollut tutkijoiden tiedossa pitkään, että meillä on tällaisia suhteellisen nopeasti ympäristön tilaa heikentäviä keikahduspisteitä, jotka johtaa jopa palautumattomiin muutoksiin. Mutta sitten ne hyvät trendit on useimmiten paljon hitaampia. Niistä on paljon vaikeampi rakentaa narratiivia ja uutista, joka veisi sitä keskustelua ehkä vähän siihen positiiviseen suuntaan. Ja se ei ole silloin ihme, että niin kuin tänäänkin näkyy, että vaikka me kuinka yritetään punnertaa keskustelua sinne positiiviseen toivon näkymiin, niin kyllä sinne on helppo lipsahtaa sinne epätoivon syövereihin.
ennen kuin mennään vielä tuohon aiheeseen syvemmin, niin mä en malta olla jakamatta. Nyt oli tosi ihanaa, kun Maija kysyi teiltä muutamilta, kun te jaoitte ilmoittautuessanne. Osa teistä laittoi niitä, että mistä haluaa pitää kiinni. Ja osa laittoi myös sen lisäksi tällaisia ajatuksia ja muistoja ja tervehdyksiä Sykelle. Ja mä jaan yhden. VTT:n tutkija tai kemisti-insinööri, joka on toiminut prosessiteollisuudessa, niin kertoi, että hän oli niin kuin lähtökohtaisesti ehkä vähän suhtautunut ennakkoluuloisesti, että pystyvätkö sykeläiset tekemään neutraalia tutkimusta. Mutta sitten hän halusi jakaa tämän, että sitten kun hän alkoi tehdä sykeläisten kanssa muovien tutkimusta yhdessä, niin sykeläiset osoittautuivat varsin ammattitaitoisiksi ja uutteriksi. Ja kiitos Mika, kun annoit luvan jakaa tämän viestin. Joo, niin itse asiassa Jari toi, miten sä kuvasit nyt sitä, miten näitä meidän tendenssejä käsitellään julkisuudessa, niin se oli tosi hyvä. Mutta sitten että siinä on tämmöinen hyvä, pahaa tai riski ja mahdollisuusasetelma koko ajan. Niin kestävyysmurrostyössä meillä itse asiassa on tähän tapaan, kuin mitä Mikakin epäili, niin meillä on aika iso intohimo. Ja meillä on tietenkin se riski sitten, että se intohimo siihen työhön, jota ehkä Sarakin tuossa kuvaili, niin siinä, että se voisi tuottaa tällaista vähintäänkin käsitystä siitä, että se ei ole neutraalia tai että se ei ole jotenkin kunnollista se tutkimus, mitä me tehdään. Niin haluaisitko sä kommentoida tätä, että miten me tasapainotellaan tämän kanssa, että meillä on, me ollaan ratkaisemassa maailman ongelmia ja me todella halutaan tehdä se ja sitten kuitenkin meidän pitää olla niitä neutraaleja asiantuntijoita? No ei tähän oikeastaan ole kommentoimista siinä mielessä, että en mä näe ongelmaa siinä, että me tehdään tällaista arvopohjaista työtä. Että pikemminkin edustan sitä kantaa, että ei ole olemassa arvovapaata tiedettä. Että kyllä jossain kohtaa aina tullaan sitten sinne, että mikä tutkijaa motivoi ja ajaa, mikä tekee kiinnostavaksi jonkun tietyn kohteen. Että vaikka kuinka tekisi perustutkimusta, niin joku motivaatio siellä on taustalla, että miksi ajatellaan, että se tiedon tuottaminen ylipäätään on tärkeää. Ja tärkeänä pitäminen voidaan pitää, että se on jo arvoasetelma. Että siinä mielessä kyse on jatkumosta eikä tiukkarajaisesta kahtiajaosta. Että meillä ne arvot on mukana ja se ei ole mikään ongelma. Niin, voi olla. Itse asiassa nyt olisi ihan kiinnostava kysyä Mikalta. Mä luulen, että sä voit vaan napata siitä mikrofonin. Niin näkyykö tämä, miten sä vertaisit siihen terveystutkimuksessa, että teilläkin tehdään arvopohjaista tutkimusta. Että kohtaatteko te sitä, että onko toi nyt neutraalia? Oi, kuulkaas, vaikka kuinka. Että mä en nyt aloita alkoholikeskustelua, mutta se nyt on yksi esimerkki. Mutta siis meidän vastaus tähän on se, että meillä on 3 tavallaan arvoa, joiden puolesta me lobataan koko ajan. Ihmisten hyvinvointi, ihmisten terveys ja ihmisten arjen turva. Ja that's it. Ja se on niin kuin lakiin kirjoitettu meidän tehtäväkin. Ja mitä vikaa siinä on, että me niiden puolesta puhutaan? Se on meidän niin kuin päätehtävä ja se on niin kuin hyväksyttävä. Sitten on eri asia, että on niin kuin toisenlaisia arvoja, vaikkapa puolueissa, jotka niin kuin vaihtelee laidasta laitaan. Se on ihan eri asia, mutta meillä on tämä tehtävä ja me hoidetaan sitä ja me ollaan sitä ihan ylpeitä. Todella hyvä. Ja tämä varmasti liittyy myös tuohon, mistä Sara puhui aikaisemmin siitä, että kun meillä on se niin kuin usko, että me tehdään oikeiden asioiden parissa työtä, niin se itse asiassa auttaa meitä siinä sen työn tekemisessä. Mutta Jari, nyt sitten kun sä sanoit, että me joudutaan punnertamaan täällä, että me saadaan nämä vakavat asiat käännettyä myönteiseksi, niin kerro meille nyt jotenkin, että miten tätä tietoa ja kaikkea tätä vakavaa asiaa koskevaa tietoa niin voidaan käyttää niin, että se voimaannuttaisi meidät. Hyvä kysymys jälleen kerran, että ei siihen varmaan yhtä oikeaa vastausta ole. Että jotenkin tässä kun mediasta ehkä vähän niin kuin aloitettiin, niin tuli mieleen se, että ehkä me voitaisiin ottaa oppia vähän urheiluuutisoinnista. Ja liittyy myöskin tähän arvoasetelmiin siinä mielessä, että eihän me haluta nähdä sellaista urheiluuutisointia, jossa vaan keskitytään siihen, että kuinka huonosti kaikki mahdollinen suomalaisten urheilusuoritus menee.
että otetaan vaan ne joukkueet, jotka on hävinnyt 8 kertaa peräkkäin. Niin kuin välillä tuntuu, että ympäristöuutisoinnissa on vähän tällainen tapa uutisoida, että haetaan niitä onnistumisia ja katsotaan, että missä ihan oikeasti Suomi menestyy, niin siinä on aika hyvä lähtökohta ja miten me voidaan tehdä sitten vielä paremmin ne menestyskohdat. Että onko vaikkapa susien lisääntyminen Suomessa, usein uutisoidaan sitä hyvin negatiivisesti, että mitä kaikkia ongelmia tulee siitä. Eikä nähdä sitä, että kyseessähän on itse asiassa hieno uutinen, joka kertoo siitä, että suojelutoimet on ainakin tietyssä mielessä onnistunut. Toki aina, kun me muutetaan ympäristöä hyvään tai huonoon suuntaan, niin tulee sivuvaikutuksia. Ja niitä voidaan hallita. Voidaan kehittää asioita paremmaksi ja sopeutua siihen myöskin myönteiseen kehitykseen niin, että saadaan lisää myönteisiä sivuvaikutuksia. Että ei oltu kuultu ministerin muovipussista tätä ennen, että sekin ehkä osoittaa siitä, että kun hän oli purjehtijana, niin me keskityttiin sitten niihin hänen voittoihinsa siinä hänen aikaisemmassa urassaan. Tämä on tosi hyvä idea. Mä itse asiassa pyytäisin Sara, jos sä haluaisit kommentoida tätä tällaista, että juhlitaan voittoja tai juhlitaan onnistumisia, niin miltä se kuulostaisi tässä ympäristöalalla? Hyvältä. En mä tiedä, mitä muuta tuohon voi sanoa, totta kai. Ja musta on toi hyvä, tässä on niin isoja asioita, että jos miettii sitä, että kun puhutaan voitoista, mun tuli heti mieleen, että monesti on sitten silleen, että mutta meillä on niin paljon vielä tehtävää, mutta sen voi ehkä nähdä silleen, että okei, että me voitettiin nyt 1 peli, mutta tätä ottelua on jäljellä vielä lisää ja sitten tätä, mitä ikinä Championship Leaguea on jäljellä vielä ihan sikana lisää, mutta se ei tarkoita sitä, ettei se 1 peli ja sen voittaminen olisi tärkeää. Tosi hyvä ja ehkä vähän siihen tapaan kuin mitä Mika kuvasi sitten tuossa, että pitkässä juoksussa, joka on epämiellyttävä ilmaisu, mutta sopii juuri tähän kohtaan, niin pitkällä tähtäimellä se, että me nähdään ne, missä on onnistuttu, niin on äärimmäisen tärkeää, että se antaa meille myös voimaa. Niin kysyisin sulta, Mika, vielä, että no miten me sitten kasvatetaan sitä henkistä resilienssiä? No mä kyllä sanoisin, että se vaatii myös sitä, että me tosiaan nähdään näitä positiivisia asioita niin kuin maailmassa. Siis meillähän on niin kuin suomalaisilla tämmöinen perusominaisuus, että ei oikein niin kuin uskalleta myöntää, että asiat on hyvin. Että meidät on jumakauta 7 kertaa valittu peräkkäin maailman onnellisimmaksi kansaksi. Ja silti me täällä niin kuin ihmetellään, että on nyt asiat niin huonosti ja kaikki menee päin seiniä ja rahaa ei ole ja hyvinvointi menee pieleen ja tulevaisuuskin näyttää huonolta, jolla mä en yhtään tarkoita sitä, että se ei olisi todellinen kokemus. Ja nuorista täytyy olla niin kuin siinä mielessä huolissaan, ainahan nuorista ollaan huolissaan. Se on vähän tämmöinen meidän ikääntyneiden ongelma, että mukamas nuorista ollaan aina huolissaan. Jokainen niin kuin sukupolvi on kuitenkin kasvanut ihan hyväksi ja onnistunut monessa asiassa ja yleensä paremmin kuin ne aikaisemmat Että kyllä mä luulen, että meidän pitäisi kääntää se puhe pois kaikista niistä pelkistä ongelmista. Ja se on aika iso homma, koska mediahan elää siitä niin kuin niistä negatiivisista viesteistä. Ja kuten tässä on jo todettu, niin hyvät uutiset harvoin sitten niin kuin tavallaan nousee sen yli. Et kyllähän just tästä niin kuin onnellisuusraportista saadaan aina se negatiivinen, että tässä on varmaan jotain vikaa. Ja ainakin jos ruotsalaisilta kysytään, niin sitten niin on. Oikein hyvä. Ja ihan tuossa sanoit, niin jotenkin vihjasit siitä, että pitää niinku juhlistaakin niitä. Juuri näin. Joo, niin täällähän sitä ollaan tekemässä. Tosi hyvä. Kiitos, Mika. Ja sitten Sara, haluaisitko sä vielä jakaa saman tapaan kuin nämä meidän yleiset, ketä Maija täällä osallistit? Mistä sä haluaisit pitää kiinni? Mä haluaisin pitää kiinni siitä ajatuksesta, että tulevaisuus on hyvä. Mun mielestä paljon puhutaan just katastrofikuvista ja sitten musta tuntuu, että varsinkin kun nuorille puhuu, niin sitten se, miten näkee ja kuvittelee ja puhuu ja edes niin kuin hahmottaa tulevaisuutta, on kaikki sen kautta, että on negatiivista, on katastrofeja. Mutta
se, että pystyy muuttamaan niitä asioita, pitää myös pystyä kuvitella ne asiat. Ja se, että mulla itselläni on päässä se, että mun mielestä ihmisyys on hyvää, ihmiset haluaa hyvää toisilleen, luonto on mahtava asia ja se on asia, jonka mä haluan säilyvän, niin kaikki nämä luo mulle sitä, että se on se tulevaisuus, mikä mun päässä on, ja mä todella itsepintaisesti pidän siitä kiinni. Tämä on ainoa tulevaisuus, jota mä haluan olla rakentamassa, ja se on se, mistä mä pidän kiinni. Joo, eli pidetään kiinni positiivisesta tulevaisuuskuvasta ja uskosta siihen tulevaisuuteen. Kiitos aivan mahtavat ja toivoa tuovat panelistit. Joo, kiitos munkin puolesta. Ihana yleisö. No niin, tässä kohtaa, hyvä yleisö, teille on varmaan tullut selväksi, että Sykessä osataan ainakin puhua ympäristökriiseistä ja niiden ratkomisesta. Ja osataan me myös tutkia niitä teemoja. Mutta jos joku ei tunne ihan tarkasti Syken käytännön työtä kriisinhallinnassa, niin nyt on varmaan hyvä hetki kertoa vähän Tulvakeskuksesta. Se on Syken ja Ilmatieteen laitoksen yhteinen palvelu, joka ennustaa ja varoittaa tulvista sekä ylläpitää niihin liittyvää jatkuvaa tilannekuvaa. Ja siellä on ajoittain kyllä aikamoiset käytännön kriisinhallintahommat käynnissä. Minulla oli ilo juontaa toukokuussa Syken henkilöstöjuhlaa yhdessä Tulvakeskuksen päällikön Lauri Ahopellon kanssa. Mutta valitettavasti Lauri ei tänään päässyt mun aisapariksi tänne, koska hänelle tuli päivystysvuoro. Mutta kiitos monipaikkaisen työn. Sain juuri tänne korvanappiini tiedon, että Lauri päivystää tänään täällä Pikku Finlandiassa. Tämä on ihmeellistä, että tämmöinenkin on mahdollista. Ja sitten hän vinkkasi tuolta, että voisi jopa tulla tänne lavalle vähän päivystämään. Joten minä annan nyt vuoron Laurille, sillä seuraava puhelu on ihan kohta tulellaan. Noniin, hyvää iltapäivää vaan. Kaikille kiitoksia Maija. Tämä on ihan hyvä kyllä esimerkki Syken yrittäjäjohtoista työskentelymahdollisuuksista. Hyvin toimii ja tosiaan tämmöinen mainio sneak-peek vähän, että miten se Sykessä se työskentelytyöarki luistaa. Katsotaan nyt, että tapahtuuko tässä mitään, että päivystys nyt on aina vähän sellaista, että joskus tapahtuu, joskus ei, mutta mä voin tässä päässä pari tuntia, eikö seiskaan ollut aikaa, niin mä voin demota vähän meidän vesistömallia ja ehkä vesi.fi-sivustoa ja muuta, mutta jaha. Katsotaanhan kuka sieltä rimpauttelee. No niin, aloittaa Tulvakeskus. Mitenpä voi auttaa? No terve. Mitäpä sinne Pohjois-Pohjanmaan ely-keskukselle kuuluu? Mikäs siellä hätänee? Niin, joo. Me ollaan vähän huomattu, että Kiiminkin jokihan se siellä tulvii. Se alkaa pian kellarit kastumaan. Jaa, niin että mitä voisi tehdä? No meidän vesistömallin laskelmien mukaan paras olisi kaivaa siitä tie 848 auki. Laskea ylimääräiset vedet sinne maastoon, jottei se kirkonkylä pääse kastumaan. Joo, Ahokankaan isäntähän tulee muuten taas kertomaan, että miten nämä tulvahommat pitäisi valtiolle tehdä. Niin, oli siinä taas pokassa pitämissä, kun ihmeteltiin sitä miesmuistin lyhyyttä. Joo, pari vuotta. Joo, naismuisti on paljon parempi. Joo, no paras paikka kaivaa olisi sitä Hurun tieristeyksestä semmoinen 105 metriä kakkoon, give or take. Vähän ennen kuin kukkaisa puutarhaa. Siinä on tienpenkereillä semmoinen Audin pölykapseli, jos sen kohdalta kun kaivaa, niin hyvä tulee. Joo. No sellainen 1,5 metriä kaivanto on hyvä. 2 metriä, jos laittaa, niin liian paljon menee, että nousee vesi sitten siellä Hämeenjärven suunnalla. Joo. Niin, että mistä kaivinkone? No täällä mallin mukaan Alapaakkolan kylällä olisi vielä kuljetus Kuismassa koneen vapaana. Isäntä ostamassa lottokuponkia sitten Maalikylältä, mutta poika olisi ilmeisesti paikalla vielä pari tuntia, että kannattaa soittaa pikaseen. No totta kai meillä on puhelinnumero. Laitetaanko kännykkää vai pöytäpuhelinta vai instatiliä? Joo, selvä. Minäpä laitetaan numeroa tulemaan.
Ja hei, jos saat sen kuismapojan kiinni, niin kannattaa myös pitää kiinni siitä. Se on tosi näppärä näissä hommissa. Ei kädestä kiinni, eikä ehkä muutenkaan sillä ihan fyysisesti kannattaa pitää kiinni, että voi tulla väärinymmärryksiä. Mutta siis näissä vesitaloushommissa kannattaa pitää pätevästä tyypistä kiinni. Ei ole helppo löytää päteviä tyyppejä. Et pidä kiinni siitä. Juu, pitää paikkansa myös sykeosalta. Jep, kiitos, joo, ja tsemppiä teille tulvatilanteeseen ja hyvää loppuvuotta sinne. Se on moro. Päätetään päivystysvuoro nyt tältä osalta tähän, ettei ihan venytetä sinne 7 asti. Kiitoksia. Juhlaseminaarimme alkaa lähestyä loppuaan. Ja pian kutsunkin Leifin tänne lavalle lausumaan päätössanoja. Mutta ennen sitä vielä muutama sana seuraavista askelmerkeistä, sillä ennakointi luo myös turvallisuuden tunnetta. Eli tilaisuutemme jatkuu tuossa aulan puolella, jossa pääsemme vielä juhlamaljoja nostamaan Sykelle sekä nauttimaan tarjoulupöydän antimista. Ja yhteisiä keskustelujamme siivittää livemusiikki, jota tarjoilee Pohjola et Karttunen duo. Sekä aulasta löytyvä baari, josta voi sitten hakea halutessaan lisäkurkunkostuketta. Iltatilaisuutemme päättyy kello 19. Eli olette lämpimästi tervetulleita ja toivon, että mahdollisimman moni teistä pääsee sinne keskusteluja käymään. Haluan omasta puolestani lämpimästi kiittää teitä tästä iltapäivästä. Se on ollut antoisa ja kiitos erityisesti tänne suunnalle, että jaoitte ajatuksia kanssamme ja pidätte kiinni hyvästä. Leif, ole hyvä. Kiitos Maija, kiitos kaikki. Kylläpä on ollut nautittavaa ohjelmaa, asiaa ja nauruakin, ja varmaan se osaltaan auttaa myöskin sen uskon ylläpitämisessä, että välillä pitää hauskaa ja jaksaa nauraakin. Kun te tänään vähän myöhemmin lähdette täältä kotiin, niin mä toivon, että viette mukananne ainakin sellaisen meidän kanssa jaetun näkemyksen, että turvallisuus on osa kestävyyttä ja kestävyys on osa turvallisuutta. Ei niitä voi erottaa toisistaan. Ei meillä voi oikein olla turvallisuutta, jos meidän ympäristö on pilaantunut, tai ei me voida kutsua kestävää tulevaisuutta kestäväksi, ellei se ole myös turvallinen. Kuitenkin niin kestävyyteen tietysti liittyy myös taloudellinen kestävyys. Tässä on jonkin verran sivuttu tänäänkin siitä, että pitää myös olla niin kuin varaa tai meidän on panostettava rahaa esimerkiksi siihen kovaan turvallisuuteen. Ja tietysti monet ympäristöönkin liittyvät turvallisuusasiat vaatii myös rahaa. Useinhan meille kerrotaan, että kestävyys jotenkin ei sopisi yhteen taloudellisen kestävyyden kanssa, siis ympäristöllinen kestävyys. Nyt mä en aio enää tuohon klikkeriin koskea, joten voitko vaihtaa sieltä vaikka. Ehkä olette joskus kuullut, että mikäli me tehdään kestävyystekoja, niin silloin me joudutaan kaikki muuttamaan takaisin perunakuoppaan asumaan. Siis ikään kuin me oltaisiin koskaan siellä asuttu, mutta sinne me joudutaan kuitenkin takaisin. Retoriikka on ihmeellistä. Jos me vaihdetaan omat polttomoottoriautot esimerkiksi julkiseen liikenteeseen ja sähköautoihin, niin perunakuoppa kutsuu. Tai jos me esimerkiksi ajatellaan, että me muutettaisiin meidän ruokavalio hiukan kasvispainotteisemmaksi, saatikka, että jos me suojellaan luontoa, niin sehän on niin kuin perunakuopan tie ihan
väistämättä. No, koska me ollaan tutkimuslaitos, niin meillä on myös pyrkimyksenä joskus kyseenalaistaa totuuksia. Joskus sanotaan, että tosiasioiden tunnustaminen on kaiken viisauden alku, mutta mä oon kyllä joskus yrittänyt väittää, että tosiasioiden kyseenalaistaminen on kaiken viisauden alku. Ja huomasitteko muuten, me ollaan vedetty kohta 2-tuntinen seminaari mainitsematta tekoälyä. Mutta eihän sellainen seminaari tänä päivänä ole seminaari eikä mikään. Ja onneksi mä olin kuitenkin kaukaa viisas ja mä kysyin tekoälyltä sitä, että miten se oikein on? Miten se oikeastaan tarkoittaa, että jos me satsataan kestävyyteen, niin me joudutaan takaisin perunakuoppaan asumaan? Klikkaapa. Ja tämä on nyt täsmälleen sitten, mitä tekoäly sanoo, siis generatiivinen kielimalli. Tätä argumenttia käytetään retorisena keinona vastustaa muutosta. Ja toinen, luodaan mielikuva, että kestävyys on yhtä kuin luopuminen kaikesta mukavasta. Kyllä se tekoäly taitaa olla aika viisas. Mehän tiedetään nimittäin paremmin. Kysehän ei oikeastaan ollenkaan ole tällaisesta luopumisen narratiivista, vaan nimenomaan hyvän säilyttämisen narratiivista. Mutta me ollaan ehkä keskitytty, niin kuin Mika sanoi, tutkijat puhumaan tutkijoille tai sitten ollaan puhuttu ehkä enemmän liikaa katastrofimielikuvilla ja me ollaan hävitty tämä retorinen kilpailu aika pahasti populistiselle retoriikalle, joka puhuu perunakuopasta. Niin mä toivoisin, että me siinä pystyttäisiin skarppaamaan note to self ja tietysti kaikille yhteistyökumppaneille, että käännetään tämä narratiivi. Klik, kiitos. Anna tulla vaan. Eli kestävyydessä on lopulta kiinni siitä, että mistä me halutaan pitää kiinni. Täällä puhuttiin esimerkiksi puhtaasta vedestä kiinni pitämisestä, luonnosta kiinni pitämisestä, tulevaisuususkosta kiinni pitämisestä. Mutta voidaan puhua myös jopa vähän konkreettisemmalla tasolla, että eihän me välttämättä haluta pitää kiinni yksityisistä polttomoottoriautoista, mutta me halutaan pitää kiinni liikkumisesta. Tai me halutaan pitää kiinni hyvästä, ravitsevasta, terveellisestä ruoasta. Ei välttämättä grillipihvistä. Jos me tehdään tiedolla toivoa, se on tietenkin viestinnällinen 3 T:tä. Tosin kyllä tuossa, kun tuota kehitettiin, joku oli sitä mieltä, että kyllä me tehdään myös tiedolla tuskaa. Mutta tästä lähtien, ja viimeinen klikkaus, kiitos, niin kyllä me myöskin tehdään tiedolla turvallisuutta. Kiitos oikein paljon. Toivottavasti nautitte niin kuin minä ja olkaa hyvät. Kiitoksia.